Juhannusperinteitä on monenlaisia, mutta niistä ehkä paras on Kuortaneen yleisurheilukisat. Tänäkin vuonna täällä kokoontuu koko joukko maamme kärkiurheilijoita ryyditettynä muutamalla kansainvälisellä supertähdellä. Erinomaista juhannuslauantaita! Kuortaneen perinteikkäät juhannuskisat kokoavat tänäkin vuonna kovan kotimaisen ja kansainvälisen urheilijakaartin. Miesten kiekonheittoa tähdittää viime vuonna Kuortaneella kenttäennätyksen heittänyt Ruotsin Daniel Ståhl. Saksan Johannes Vetter tavoittelee miesten keihäskisassa Aki Parviaisen yli 20 vuotta vanhan kenttäennätyksen 93.09 rikkomista. Alkukesästä ahkerasti kisannut Saara Kuivisto hakee taas huippuaikaa naisten 800 metrillä. Tiiviin kisarupeaman päätteeksi jännitetään, kirittävätkö Topi Raitanen ja Joonas Rinne toisensa jälleen ennätysvauhtiin tonni vitosella. Niin juoksuradalla kuin pitkissä heitoissa on tänään kyllä jännitettävää. Petri Keskitalo, Kuortaneen juhannuskisa on taas omalla paikallaan ja hyvä niin. Mutta viime viikonlopun Euroopan joukkuemestaruuskilpailu Romaniassa sen sijaan ahdettiin aika tiukkaan rakoon. Miten se näkyy täällä? No varmaan myöskin se näkyy jonkun verran poisjäänteenä, mutta myöskin tämä Vaasa, joka on ensi viikon alussa. Eli siellä on hyvät rankingpisteet ja osa urheilijoista, jotka tänä päivänä täällä urheilee, esimerkiksi molemmat niin kuin miesten ja naisten seiväshyppääjät, niin hän kilpailee sekä täällä että Vaasassa. Mutta tietenkin myöskin tämmöinen niin kuin tämä reissaaminen, niin jotkut urheilijat eivät siitä hirvittävästi pidä. Ja tietenkin olympiavuonna niin kuin kaikki pienetkin nyanssit pitää ottaa huomioon. Niin, muutama kärkiurheilija täältä on pois, mutta puhutaan mieluummin niistä, jotka täällä ovat paikalla. Johannes Vetter palaa kilpailuareenoille vajaan kuukauden tauon jälkeen. Hän loukkasi Puolassa toukokuun lopussa hieman lähentäjänsä. Nyt se on taas kunnossa. It was nothing big. And I was able to train the last couple of weeks, had some really hard training as well, feeling pretty safe also with my whole technical system. So I reduced to throwing the javelin for about two weeks, but after it I take the javelin and it still goes far. Yeah, it's been a while since you last competed. How does it feel to come back? Are you excited? Yeah, of course I'm excited. Have some big goals for the competition on Saturday, and yeah, let's see. Yeah, what's that big goal? I think you know me now, and if you saw all the other competitions, of course I want to throw over 90 again and want to take the meeting record, and yeah, let's see how far it goes. Maybe it's getting also a bit further than this. Some people say that you compete too much. What do you want to say for those? You can throw hard and far in training, or you can throw in competition, and I think it's always better to compete. I think I'm on a really good way, and yeah, the others can talk whatever they want. Tänne on kenttään Johannes Vetterin varalta merkattukin tuo Aki Parviaisen kenttäennätys, samalla Suomen ennätys 93.09. Se löytyy tuolta, sitä lähdetään tänään tavoittelemaan. Mitä sanot, Petri, sääolosuhteista? Antaako ne mahdollisuuden tuollaiseen reilusti yli 90 heittoihin? Ihan varmasti. Ja täällä on muitakin vielä kuin Vetteri niin kuin kovia keihäheittejä. Ja tuon 90 rajan voi parhaassa tapauksessa ylittää vaikka pari kolmekin urheilijaa. No, se jää nähtäväksi. Mutta olosuhteet on loistavat. Tuommoisia hieman puskittainen tuuli tuolta kohtalaisen takaa. Melkein voisi ottaa takatuuli. Et kyllä, ja keihäitä mä kävin tutkimassa vielä tuossa myöskin Vetterin keihäät tuossa näin. Ja ne on kyllä todella jäykkiä. Että myöskin semmoista värinää, mitä niillä vanhoilla keihäillä oli, niin uskon, että sitä sekään ei enää ole este näille pitkille heitoille. Ja hyvä mondo, hyvä alusta täällä. No, 1500 metrillä kohtaavat taas Topi Raitanen ja Joonas Rinne. Jyväskylässä kesäkuun alussa Raitanen voitti Rinnettä sen vajaan kymmenyksen. Oli tiukka kisa ja nyt tässä on vielä muutama kansainvälinen kova juoksija mukana. Minkälaista kisaa sä odotat illan huipennuksena? No, kyllä taas alle 3.40 aikaa ehdottomasti. Ja pystyykö Joonas tällä hetkellä nyt sitten kampeamaan ja voittamaan? Topi, se on äärimmäisen mielenkiintoinen tilanne. Toki sitten Topilla oli tuolla, sehän pikkasen kompuroi tuolla Euroopan kilpailuissa ja polveen sattu. On ollut nyt Alppimajassa tämän alkuviikon, että tietenkään niin kuin valmistautuminen ei ole missään nimessä hänelle optimaalinen. Mutta vaikka ei ole optimaalinen valmistautuminen, silti voidaan puhua semmoista
jopa 3:36 ajasta ja Suomen ennätyksestä. Ja se olisi tietenkin aivan huikea kruunu tämän päivän kilpailu. Ja eikö aika hieno tilanne, että suomalaisessa kestävyysjuoksussa on taas pitkästä aikaa tämmöinen niin kuin kilpailuasetelma. Jännitetään, kumpi voittaa. On jo totta kai. Ja siitä on pitkä aika, että suomalainen kestävyysjuoksu on varmasti kiinnostunut näin paljon. Ja sehän on ihan huikeeta. Että mä en ole ollut tämmöinen luontainen kestävyysurheilun ihailija aikaisemmin. Mutta täytyy sanoa, että naisten 8, miesten 1:05, niin odotetaan kilpailuja todella mielelläni. Joo, täällä tosiaan tänään myös naisten 800 metriä ja Saara Kuivisto mukana kovassa kansainvälisessä seurassa. Hienoja kisoja edessä, tuo 1500 metriä illan päätteeksi kello 18.15, ei siis kello 18.45, kuten tuossa ehkä aikaisemmin vilahti. Paljon on taas ehdokkaita päivän suosikki urheilijaksi. Te hyvät katsojat, voitte antaa siihen oman äänenne. Seuraava lajiesittely. Kuka urheilija säväytti? Mikä suoritus jäi mieleen? Ylittikö joku itsensä ja löi tulostauluun hurjat lukemat? 50 metriä matka maaliin ja Samusa tulee ottava tässä ykköspaikan. Ja millä ajalla? 10.28 hänelle oma ennätys. Vai hurmasiko joku sinut valloittavalla persoonallaan? Äänestä Yle tunnuksella omaa suosikkiasi Yle-sovelluksessa tai Yle Urheilun nettisivuilla osoitteessa yle.fi/urheilu. Yleisön suosikki palkitaan illan päätteeksi. Naisten keihäänheitossa kovaa kansainvälistä nimilistaa edustaa hallitseva maailmanmestari Casey Lee Barber Australiasta. Oli Dohassa 2019 karsinnassa 10., mutta sitten finaalissa yli 65 metrisellään pystyi lyömään kiinalaiset ja muut ja nappasi MM-kultaa. Kolmannen kierroksen jälkeen hän on johdossa 59-47 ja toisena on Etelä-Afrikan Joan van Dijk 59-31. Tästä neljännelle kierrokselle tauon jälkeen käännetyssä järjestyksessä ja Barberin keihäs. Se kantaa nyt yli 60 metrin, joten johto se vaan vankistuu hänellä maailmanmestarilla. Ja selvästi nyt tulee paremmin tuo loppu, pääsee kiihdyttämään. Ja kohtalaisen hyvän asentoon sai myöskin keihään ja 60 hän sieltä pamahtaa. 60.05, ensimmäinen 60 metrin ylitys naisten keihäskisaan. Miesten seipäässä ovat muut jo pudonneet pelistä. Juho Alasaari neljäntenä 5.30, mutta tuttu kova kolmikko Suomelta vielä jäljellä. Mikko Paavola 5.54 ja ylitys ensimmäisellä. Paavola selvittää tämän korkeuden. Polttinen on kerran pudottanut ja kujan päätä vielä odotellaan. Ja kyllä kulkee Mikolla erittäin hienon näköisesti juoksu. Ryhdikästä, hyvä aggressiivinen kuopalle tulo ja hienosti pääsee kyllä seipään mukaan. Odotettavissa tänään kyllä varmasti niin kuin hyvä kisa. Romaniassa viime viikon loppuna 5.40 Suomen edustajana Euroopan joukkueen mestaruuskilpailujen ykkösdivisionassa. Tänään Kuortaneen lämmössä jo 5.54. Naisten keihäskilpailu on ratkennut, sillä Joan van Dijk Etelä-Afrikasta jäi tuohon 59.31. Syntyi ensimmäisellä kierroksella Kelsey Lee Barber, ainoa 60 ylittäjä viimeisessä yrityksessään. Ja siitä lähtee keihäs, mitenkä pitkälle se kantaa päätöskierroksella. Jää siihen noin 55 metriin. Suomalaisista paras hallitseva SM-kultamitalisti Sanne Erkkola Turun Urheiluliitosta. Hänen tuloksensa on 54.91 tasaisen sarjan päätteeksi. Neljäs Saara Lipsanen 53.03. Jenni Kankaalle tapahtui tuossa alkuverryttelyssä jotakin. Hän ei heittänyt tänään ja Julia Valtanen ennakkoon ilmoitetuista jäi pois. Siinä naisten keihään tulokset. Voitto odotetusti maailmanmestari Barberille. Tommi Holttinen Someron Esasta pudotti 5.54 kolme kertaa.
Nyt on Urho Kujan päällä sitten se päätösyritys tästä korkeudesta. Vieläkö taistelu seipään voitosta jatkuu? Kujanpää on ennenkin venynyt ja venyy nytkin. Tiedettiin se aikaisempien hallikisojen ja tämän kesän erityisten esitysten perusteella, että tämä nuori mies Tampereen pyrinnöstä taistelee tämän kilpailun voitosta ja vielä olympiarankinginkin lisäpisteistä. Joo, siellä on takasuoralla hieman tuollainen puuskainen tuo tuuli ja luulen, että Urho otti tuosta pikkasen merkkiä taaksepäin ja tätä toi Kuopalle tulo ei ollut paras mahdollinen, mutta tarvittavasti yli. Jälleen kerran Kujanpää kolmannellaan venyy, jatkaa taistelua. Molemmat seiveskisaa jatkavat hyppääjät. Alajärven ankkureiden Mikko Paavola ja Tampereen pyrinnön Urho Kujanpää jättivät väliin 5.60. Ja nyt on Mikko Paavolalla uudet ennätyslukemat 5.65. Kaksi pudotusta alla. Vaasassa meni 5.64. Espoossa 5.62. Syntyykö Paavolan uusi ennätys Kuortaneella tänään? Rima tulee kuitenkin alas jo ylösmenovaiheessa, joten tämän päivän osalta Paavolan kilpailu on tässä. Hänen tuloksensa tänään 5.54 ja nyt hän jännittää, mitä Kujanpää tekee viimeisellä. Jo hieman hätäilee tuossa niin kuin hypyn loppuvaiheessa, ei hieman karkas nyt sitten jalat tänne rimalle, mutta tuo 5.54 varsinkin oli sellainen niin kuin lähtö ja ylitys, että antaa odottaa sitä 5.70, toivottavasti menisi jo Vaasassa. Urho Kujanpää osoitti venymistä hallikisoissa Jyväskylässä viimeisimmillä yrityksillään kovista korkeuksista ja niin myöskin Espoossa. Ja nyt on Kujanpäällä mahdollisuus vielä ottaa tämä kilpailu nimiinsä. Viimeinen yritys 5.65, pyrinnön Urho Kujanpää. Ja siitä hän lähtee sivuamaan ulkoratojensa ennätystä, mutta limboksi jää, joten seiväskilpailu päättyy tähän. Tämän päivänä voittaja on kilpailussa Mikko Paavola Alajärven ankkureista. Ylitti 5.54 ensimmäisellään. Kujanpää on kakkonen ylittäessään saman korkeuden kolmannellaan. Ja Tommi Holttisen tulos tänään 5.38. Tuolikeihäseen ensimmäinen kierros Tuomas Manni F56 luokassa. Emeli Ruusunen tänään 16.14. Turun Urheiluliiton mies kilpakumppani tästä luokasta. Ei pystynyt ihan samaan mitä nähtiin Espoossa, mutta siitä lähtee Mannin keihäs ja kantaa 25 metriin. Espoossa syntyivät ennätyslukemat 25-22. Sai kyllä hienon noston keihääseen ja hieno heitto kaiken kaikkiaan. Nämä kaksi miestä siis luokassa F56, tasan 25 metriä on tuo Mannin ensimmäisen heiton tulos ja sillä hän pystyy tänään lyömään Ruususen, joka on varmasti viime yönä kiekkomiehenä seurannut myöskin NHL:n pudotuspelejä ja siitä Mannin lukemat vielä vahvistettuna 25.00. Ja turkulaisia löytyy katsomosta tänään Kuortaneen eliittikisoistakin ja siirrytään naisten puolelle F34 luokkaan. Marjaana Heikkinen, tuore Euroopan mestari, jo kolmatta kertaa kultamitalisti maanosan mestaruuskilpailuista ja siitä lähtee kolmas heitto. Ja tänään nähdään kyllä, että Heikkinen on ennen paralympialaisia nousujohteisessa vireessä. Hän kiskaisee 4 kertaa pidemmälle kuin voittoisessa EM-heitossaan tässä kolmannen kierroksen kaari. Tästä kyllä voisi ottaa kaikki suomalaiset keihähettijät, niin kuin miten laitetaan keihäs asentoon, niin mallia kyllä saa Marjaana hienosti keihän asentoon. 18.74 Marjaana Heikkiselle paljon pidemmälle kuin Espoossa ja pystyi myöskin lyömään tuon EM-finaalin voittotuloksensa. Jasmine Repo meni läpi Jyväskylässä kuntavaaleissa. Hieno juttu ja nyt hän on heittämässä ensimmäistä kertaa tänään sitten tuolikeihässä F55-sarjassa ja pohjalla on tuo hänen ennätyksensä. Se on 12.36, mutta nyt tulee lisäsenttejä. Uusi ennätys Jasmine Revolle, kuntavaltuutettu Jyväskylästä, 12.63. Tässä tuolikeihään tulokset ja Pasi Heikkilä
Turun urheiluliitosta oli myöskin mukana tänään 24-12 luokassa F57, ei aivan yhtä pitkälle kuin Espoossa edellisissä kisoissa. Orimattilan jymyn Kristiina Mäkelällä on kova paikka, kun pitäisi se olympiaraja rikkoa. 14.31. Hänen ennätyksensä on senttiä lyhyempi 3 vuoden takaa Jyväskylästä tällä kaudella. Hän on päässyt tuossa kolmiloikassa lukemiin 14.26 ja lähtee nyt vauhtiin. Myötätuulta on ja hyvännäköiset loikat reilusti päälle 14 metrin. Erittäin hienoiset tulee nyt Kristiina tuohon lankulle. Juoksee hyvin läpi tuosta ja tasapainoiset loikat. Ja reilusti yli 14 metriä. Sallitut myötätuuliolosuhteet 1,6. Vielä on varaa siirtää askelmerkkiä vähän eteenpäin. Mäkelä loikkii 3 kertaa. Raja kummittelee ja se toisaalta myöskin innostaa. 14.20. Tuomas Sallinen antaa siellä ohjeita valmentajille. Ja toivottavasti tuo tuuli pysyykin tuollaisena alle 2 metriä, että saa sitten hyväksyttävissä olosuhteissa Kristiina niin kuin hyvän tuloksen täältä. Avauskierroksella Ilona Ruohola Turun urheiluliitosta 12.77 ja ennätyksensä hän on kakkosena Elina Kostiainen, kolmantena 12.45 ja Kristiina Mäkelällä on todella tuima ilme toisella kierroksella. Edelleen kuortaneilla suotuisat olosuhteet, myötätuuli puhaltaa, toivottavasti ei liian kovaa. Hän lähtee toiseen suorituksensa ja kansaa hyvin mukana olympiarajan jahdissa 14.32, pitäisi pomppia sentin yli. Ennätyksen ja pitkät loikat tärähtää 14.30, mutta tuulilukemat ovat 2,3. Hyppy on kyllä hyväksytty, mutta tuulta vähän liikaa takana. Joo, mutta näyttää nyt siltä, että kyllä se olympiaraja tänä päivänä menee, mutta että nyt urheilijalle epätyypillisesti pitäisi hieman katsoa niin kuin rauhallisempaa tuulirakoa, eikä lähteä siihen niin kuin kovempaan puuskaan. Tästäkin nähdään tuo tuulimerkki, että aika kovasti puhaltaa. Vielä ehkä pikkasen rauhallisuutta tuohon toiseen loikkaan, että antaa kantaa. 14.30, 2,3 myötäisessä. Suunta on kuitenkin hyvä. Heittovuorossa Euroopan mestari alle 23-vuotiaiden sarjasta ja hänen heittonsa kantaa pitkälle kakkoskierroksella Cheh, jonka tilasto tulos tähän kilpailuun lähdettäessä 69-52, se on Slovenian ennätys ja kovassa kunnossa hän on kuortaneillakin. Ja sai kyllä erittäin hienoa asentoa kiekon menemään ja hyvä heitto kertakaikkiaan. Täällä on loistavat olosuhteet kiekoheitolle, tämmöinen pieni vastatuuli tuossa kynttää, mutta 67-81. Hyvä avaus. Kahden kierroksen jälkeen Tšehin johto kestää. Ruotsalaiset sijoilla 2 ja 3. Pettersson avaa 3. kierroksen. Hän on kakkospaikalla. 65-36 kantoi toisen kierroksen heitto ja Stoll astui kakkosheittonsa yli. Christoph Harting, valitseva olympiavoittaja, on 4. 62-57 heitollaan. Ja Petterssonin kiekkokaari ja nyt alkaa taistelu todenteolla kuortaneen kiekkokilpailun voitosta. Pettersson pamauttaa sinne Tšehin lukemiin jopa pidemmälle. Oli hyvä heitto taas. Eipä näissä oikein mitään muuta voisi sanoa. Kiekko lentää hyvässä asennossa ja sinne 67 metrin pintaan. Pettersson 67-39 jää vielä 0,5 metriä johtavasta Tšehistä. Kilpailua johtava Christian Cheh Sloveniasta, 22-vuotias maansa ennätysmies. Todella hyvässä nousussa on hänen kiekkouransa. 67-81 riittää edelleen. Vähän oikealle aukeaa, mutta riittää toistaiseksi johtopaikkaan ja yli 70 metrin. Se on uusi Slovenian ennätys. Se vankistaa hänen johtoaan ja lyö myös paineita hänen harteilleen tulevia olympiakisoja silmällä pitäen. Nyt tuli kyllä mielenkiintoinen kilpailu kerta kaikkiaan. Danielin 70 odotettu, mutta niin nyt puhkaskin sitten nuori kaveri
70 ja kolmannella heitolla. Uudet maan ennätyslukemat 70-35 slovenialaiselle. Daniel Stoll menetti tuon kauden kärkituloksen haltijan paikan 69-71 hänellä tällä kaudella heitettynä. Ja nyt on Christian Tseh kiskaisut päälle 70 metriä. Korkea on kaari Stollillakin ja 70 metrin viivalle. Ruotsalainen putosi jo sijalle 4. Tarvitsee sytykettä ja slovenialainen Christian Tseh on sitä hänelle tarjonnut. Ja nyt alkaa rytmi löytyä. Sitä on veressä ja sitä on myöskin otteissa. Näytti sen kahden ensimmäisen heiton jälkeen, että Ninko on vähän niin kuin yli yritystä hyvissä olosuhteissa, mutta hienosti kokosi tähän kolmanteen heittoon ja 70 viivalle voidaan tarkistaa, mikä on tulos. Daniel Stoll, Daniel pukuhuoneelta 6999 ja kakkospaikalle. Naisten kolmiloikassa kärjen järjestys ja hyppyjärjestys on muutettu. Mäkelä johtaa kolmannella 14-19. Silloin sallituissa olosuhteissa 1,9 myötäistä takana. Sarja on tasainen ja hyvä. Odotellaan vielä sitä paukkua ja 14-32 rajan rikkomista. Ja siitä ne loikat ja pitkälle menee. Nyt on lähellä, mikä on tuulilukema 1,4 ja valkoista näkyviin. Nyt jännätään Kristiina Mäkelä. 14.32 on se olympiaraja ja Mäkelä on sitä koko kauden jahdannut. Hyvät loikat. 14.41 ja jalka on täydellisesti lankulla. Kristiina Mäkelä rikkoo sen olympiarajan, tekee ennätyksensä, hyppää jopa pidemmälle kuin halliennätys. 14.39 ja ne valtaiset paineet purkautuvat hänen harteiltaan. Olemus kertoo kaiken. Olympiaraja on rikottu, uusi ennätys on tehty ja kuortaneella ponnistus täydellisesti kohdalleen. Valmentaja Tuomas Sallinen saa siinä myöskin työlleen upean kruunun ja palkinnon. Suomella on 2 olympiakisojen kolmiloikkaa ja naisten puolella Senni Salminen on saanut seuraajan Kristiina Mäkelä 14.41. Tämä on sykähdyttävä hetki tähän kuortaneen iltapäivään, hienoon yleisurheilutapahtumaan ja lisää on tulossa. Isoja asioita näkee kyllä, kuinka suuri paine nyt purkautuu Kristiinalta ja voi olla, että lopettaa kyllä kilpailun tähän, että iso asia. Siinä se on, voittohyppy tähän kilpailuun ja olympiapaikka. Hypyt on tältä päivältä nähty. Kiekko ringissä kuumenee, kolmiloikka paikalla on nähty hieno hehkeä suomalaishetki ja nyt ruotsalaisittain Daniel Stollin veto sentin päähän 70 rajasta. Menetti sen maailman kärkiheittäjän paikan, mutta rikkoo nyt 70 metrin rajan ja jälleen on svengi kohdallaan. Löytyy kyllä iloa ja riemua ja ansaitusti hänen 6.999 ja nyt parannus päälle 70. 70-35 on Tšehin johtolukema ennen tätä. Ja oli kyllä siinä niin hirveä teho on tuossa heitossa, että mutta ei riitä vielä kärkeä. 70-21, tästä tulee todella mielenkiintoinen kilpailu. 14 sentin päähän johtajasta. Miehet 400 metriä aita juoksu ja tässä on sitten lähtöjärjestystä. Siellä ei ole Oskari Mörö tänään mukana. Toivottavasti kaikki on kunnossa. Tässä kuitenkin 7 juoksijaa ja heidän joukostaan löytyy myös Ruotsin Karl Bengström, 21-vuotias ruotsalainen, joka oli mukana siellä Euroopan joukkuemestaruuskilpailujen ykkösdivisioonassa ja Romaniassa lopputulosten 4. Viimeksi hän on Euroopan juniorimestari 2019. Okay.
Bengtströmin tilastoaika tältä kaudelta alle 50 sekunnin. Markus Hurri Liedon Parmasta juoksee radalla 2, Jonny Blomqvist Borgo Agilles rata 3, sitten Bengtström Ruotsista, sitten Lahulu Algeriasta, hänelläkin hyvä ennätys 48.39, mutta tällä kaudella ei ole juoksu kulkenut vanhaan malliin. Norjan Kerppeset radalla 6, Jaakko Linnus Tampereen Pyrinnöstä radalla 7 ja Matias Komi IF Sibbo Varjerna rata 8. Ja niin tullaan sitten jo loppu suoraan kohden. Siinä ne ovat kaksi kovaa, jotka tällä hetkellä juoksussa ovat vahvimmat. Lalu on tällä hetkellä vielä johdossa, mutta sitten alkaa Bengströmin kiri. Hän nousee siihen vielä rinnalle taistelemaan tämän kisan voitosta. 400 metrin aitajuoksu tiukasti. Ruotsalainen puristaa lopussa. Jää niukasti tuosta 50 sekunnin rajasta. On kuitenkin tämän juoksun voittaja Bengströmin. Loppuveto on sen verran kovaa, että hän pystyy tuossa ajallaan 50.00 tämän juoksun voittoon. Ja toiseksi sijoittuu Abdelmalik Lalu Algeriasta, jonka ennätys on 48.39, mutta tällä kaudella 50.37. Siihen tulee parannusta. Hän juoksee 50.03 ja on kakkonen. Jonny Blomqvist Borgo Agilleksesta on tämän kisana kolmonen. Ja hänen aikansa 51.66 ei vielä pysty parantamaan ennätystä, jää siitä reilut 20. 400 aitoihin on pikkasen haastava keli, kun tuolla takasuoralla on kohtalaisen kova tuuli, niin joutuu miehet puskemaan siellä aika kovaa. Tässä tulokset. Blomqvist lyö kuitenkin Norjan Kerppesetin 200 osalla. Matias Komi on 5, Jaakko Linnus 6 ja Markus Hurri 7. Daniel Stoolin heitto viidennellä kierroksella oli 71 metrinen, mutta hän pyörähti saman tien ringistä ulos ja sitä ei mitattu. Viidennellä kierroksella ei ole oikein kukaan saanut tulosta aikaa, mutta Cech päättää. Heitto aukeaa oikealle. Kiekko kartaa korkealle kauaksi 69 metriin. Se on Cechille tämän päivänä toiseksi pisin heitto tuon 70-35 kantaneen kakkospaikkaan oikeuttavan tai johtoon oikeuttavan tuloksen jälkeen. Ja tuossa taas näyttää hieman, että vielä pikkasen nostoa siihen heiton loppuvaiheeseen, niin saatais vielä ihan inanse korkeammalle tuo kiekko ja sitä kautta lisämetrejä. Komea sarja kerta kaikkiaan. 68-54. Kiekkokierros huipentuu kolmen parhaan suorituksiin päätöskierroksella. Kuudennella Simon Pettersson on tehnyt tänään kolmella ensimmäisellä kierroksella tasaista sarjaa. Sitten kaksi yli astuttua. Hän on kolmospaikalla. Vieläkö löytyy parannusta? 67-39 hänellä tehtynä tähän mennessä. Ja nyt sinne samoihin lukemiin. Pettersson pystyy vielä viimeisellä kierroksella kiskaisemaan nätin kaaren, mutta ei mahda mitään tänään Christian Cechille eikä maanmiehelle Daniel Stoolille. Tehoa oli kyllä valtavasti tässä heitossa, mutta ihan ei saanut kiekkoa asentoon, mutta että vakaata 6-6-6-7, erittäin hyvä sarja Simonilta. 65-33 parhaaksi jää tuo kolmannen kierroksen heitto. Daniel Stoola menetti tuon maailmankauden kärkimiehen tittelin Christian Cechille kolmannella kierroksella, mutta paiskasi itse neljännellä 70-21 ja viidennellä 71 metrisen, mutta tanssahteli ringistä ulos viimeisellä, pysyy ringissä ja kiekko kaartaa, tuleeko voittoheitto, lähelle menee Christian Cechin 70-35, joutuu todelliseen tulikokeeseen, kun Daniel Stoll lupaustensa mukaisesti vielä menee, hän sanoi sen edellisen pitkän heittonsa jälkeen ja nyt näkyy tulos kohta taululla. 70-55. Lupaukset on lunastettu. Ruotsalainen pistää paineet päätösheitossaan nuoren slovenialaisen suuntaan ja ottaa johtopaikan nimiinsä. Ja kyllä nyt kuortanalaista yleisöä herkutellaan hienolla kiekkokilpailulla. Ja oli myös makeetta katsoa tuolla takasuoran katsomossa, niin koko yleisö nousi seisomaan ja kannustamaan Danielia tuohon huikeaseen heittoon.
Tämä on parasta, mitä kiekonheitto on tällä kaudella maailmassa tarjonnut. Kuortaneen eliittikisojan kova tuima taistelu saa upean huipennuksen, kun nouseva tähti Slovenian ennätyksen jälleen rikkonut ja ennätystä yli 70 parantanut Christian Čech, 23-vuotiaiden Euroopan mestari viimeisessä heitossaan. Vastaus tulee siinä. Hyvin lähtee ringistä ulos, nätisti lentää ja kaartaa yli 70 metrin. Stolkin antaa ansaitusti suosiota. Čech toista kertaa urallaan päälle 70. Ei se riitä ruotsalaisen maailmanmestarin lyömiseen, mutta on kovaa valuuttaa ennakkospekulaatioissa kohden Tokion olympiakisoja. Ihan inansa oli liian matala tämä heitto. Jos nyt yli 70 metrin heittoa voi puhua niin kuin liian matalasta, mutta huikea nuori kaveri kyseessä ja mahtava kiekkokilpailu kerta kaikkiaan ollut Kuortanella. Lyö sentillä kuitenkin sen Stoolin päivän toiseksi pisimmän heiton, eli tässä ovat nämä kuudennen kierroksen heitot, ne ovat tämän kilpailun parhaat. Stoolin voittolukemat 70-55 ja Tšehille Slovenian ennätys 70-35. Maailman tämän kauden tilastokärki menee näiden tulosten myötä uusiksi. Naiset 400 metriä maitajuoksu tänään ilman Viivi Lehikoista. Hän on tehnyt upeata jälkeä kuluvan kauden kilpailuissa. Nyt mennään 7 juoksijan voimin. Kristina Halonen Lappeenrannan urheilumiehistä on hallissa voittanut 300 metrin aitajuoksun Suomen mestaruuden. Suurimpana suosikkina lähtee kuitenkin Line Kloster hänen vierestään. Radalta 3 edustaa Norjaa. Tälläkin kaudella hyvin lähelle ennätystään. 55-61 juostuna kesän kilpailuissa. Siitä naiset liikkeelle. Halonen radalla 2, Kloster rata 3, Matilda Kvist Vaassa IS rata 4, Heidi Salminen nuori Jyväskylän kenttäurheilijoiden aituri radalla 5, Frida Hämäläinen nouseva eteenpäin menevä kyky Tampereen Pyrinnöstä radalta 6, Elpida Tokaa Kreikasta rata 7 ja Essi Niskala Kuivasjärven Aurasta radalla 8. Kloster tulee parhaiten, on johdossa odotusten mukaisesti, on 7. sija hänellä saavutettu. Alle 23-vuotiaiden Euroopan mestaruuskilpailuista 10 vuoden takaa, ikää jo 31 vuotta. Ja nythän on kuitenkin tässä porukassa selvästi parhaassa vauhdissa. Myöskin Elpida Toka Kreikasta juoksee siellä. Aika kaukana ei hänestä ole tämän kisan voittotaisteluun. Kyllä se on Kloster, joka tämän homman hoitaa ylivoimaiseen tyyliin. Kristina Halonen juoksi 400 metrin sileään Lappeenrannassa. Ja nyt saadaan sitten maaliin norjalainen 56-31. Aika painuu päälle ennätyksen ja tämän kesän parhaan. Joten näin on voitto ratkennut naisten 400 metrin aidoissa odotusten mukaisesti. Norjan Line Klosterin voitoksi Essi Niskala Kuivasjärven Aurasta on kisan kakkonen. 59.30 ajallaan ja Heidi Salminen Jyväskylän kenttäurheilijoista 17-vuotias nuori nainen 59.31. Eivät pääse ihan ennätyksiinsä. Frida Hämäläinen on kisan neljäs, Kristina Halonen viides, Matilda Kvist kuudes ja Elpida Toka Kreikasta jää seitsemänneksi. Neljän sadan metrin aitajuoksun perään vielä tuon naisten ilahduttavan kolmiloikan tulokset, jossa Kristiina Mäkelä 14.41 neljännellä kierroksella teki ennätyksensä, rikkoi olympiarajan sallituissa olosuhteissa, löi ylivoimaisesti muut tämän päivän kilpailussaan Nisula Ruohola ennätyksiinsä Mähönen kauden parhaaseensa kolmiloikassa. Lämpimät onnittelut, Kristiina Mäkelä. On aika herkkä hetki. Kuvaile vähän tuntemuksia. Mä oon niin helpottunut. Mulla on ollut vähän vaikea aamu tänään ja viimeiset pari päivää. Ja tätä rajaa nyt tässä on metsästetty jo vähän aikaa. Ja taso on niin kuin tosi tasasta, mutta se ei riitä, jos ei tuu se yksi piikkihyppy. Ja tänään se mulle siunaantui. Ihanaa. Näin jälkikäteen ajateltuna, niin kuinka paljon toi raja on sua stressannut? No en mä tiedä stressannut, kun mä oon luottanut siihen, että se tulee vaan, kun muistaa tehdä asioita loppuun asti. Ja sit mun kisat on kaatunut siihen, että on tullut tyhmiä tekniikkavirheitä. Mutta totta kai se on sit kuitenkin siellä sun takaraivossa vähän. Ja sit mun kesä olisi tyssännyt tähän, jos se ei olisi tänään tullut. Mutta ehkä mä oon sit semmonen tiukan paikan mimmi. No milläs tapaa tää päivä on tähän saakka ollut hankala, niin kuin sanoit?
Ehkä ei ole enää. No täytyy myöntää, että eilen mulla oli huimausta ja tänään aamulla mä heräsin siihen samaan huimaukseen. Mulla ei ikinä ollut aikaisemmin sellaista ja mä veikkaan, että se johtuu joko mun jumisesta selästä tai ehkä se ne kuumat säät, mä en tiedä. Mutta se on kauheata, kun susta tuntuu, että kun sä kävelet, että sä vähän huojut. Ja saati sitten, että sen jälkeen sä lähdet tekemään jotain teknistä suoritusta. Mutta ehkä se oli se, että sä oot kuitenkin päässä miettinyt sen suorituksen niin monta kertaa, että se on ihan sama toimiksi sun tasapainoisesti sillä hetkellä, kun sä vaan meet ja teet. Tää päivä on ollut aikamoinen taistelu, mutta mä oon tyytyväinen, että mä jaksoin loppuun asti uskoa siihen, että mä pystyn. Kerro vielä noista loikista, mitä jäi mieleen tuosta suorituksesta? Tärkeintä on, että mä ponnistaisin siitä lankulta vaan, koska mä pystyn tekemään ne loput loikat loppuun, kunhan mä pääsen oikeaan asentoon lankulta. Ja nyt niin kuin ne 14-20 hypyt niin ei osunut, tavallaan mä aina kaadun eteenpäin. Ja sitten heti kun tulee vähänkin pidempi hyppy, niin se johtuu siitä, että mä olin vaan pystyssä. Ja sieltä on vieläkin tulossa, kun mä vielä pysyn pystyssä siinä viimeisessäkin loikassa. Et nyt mun viimeinen loikka on epätavallisen lyhyt, mutta me ehditään nyt juistaa näitä vähän aikaa coachin kanssa tuolla reeneissä, niin sitten Tokiossa se sitten toivottavasti osuu kohdalleen kaikissa hypyissä. Mutta tämä on hyvä taso. Tähän voi luottaa, että karsinnassa on aika vahvalla. Tuliko itku? Tuli! Hyvin paljon, kai se kaikki huomasittekin, mutta eikö se ole niin, että urheilu on isoja tunteita ja joskus ne on pettymyksiä, mutta sitten kun on ilo hetki, niin niistäkin saa nauttia. Multa aina näitä kyyneleitä riittää. Jos se on hyvin suus, niin sit mä varmaan itken. Se on hyvä. Kiitos paljon. Onnittelut vielä. Kiitos. Kyllä se miesten 100 metrin alkueriin, löytyykö siitä vai onko se sittenkin Kristiina Mäkelä, joka on suosikkisi tänään listaan, josta voit äänestää, kuka sävähdytti kaikkein eniten. Täytyy muistaa se, että Mäkelä oli mukana jo edellisessä olympiakisoissa finaalissa ja on ollut arvokisoissa 10 parhaan joukossa. Iso taakka putosi harteilta, mutta Samuli Samuelsson saattaa tässä myöskin innostaa suomalaista yleisurheiluväkeä, sillä hän aloitti kautensa ulkoradoilla 100 metrin kisassa tähtikisoissa. Lappeenrannassa juoksi lievässä myötätuulessa jo 10.31 ja sallituissa 10.40. Hänen viereltään Arttu Peltola radalta 5 puuttuu. Matias Huve Johansson norjalainen radalla 6. Siellä on myöskin Alexander Björkren IF Drotista radalla 1. Alatupa Jyväskylän kenttäurheilijoista radalla 2. Miehet liikkeelle toisenne lähtöyritys. Akseli Lehto radalla 3. Samuelsson irtoaa. Norjalainen tulee hyvin. Akseli Aleksi Kuusinen rata 7. Lasse Hämeenlahti rata 8. Samuelsson, mikä aika? 10.33. Vähän lievää myötätuulta. 10.33. Kuitenkin hurja veto tänäänkin tähän alkuerään juoksuun. 10.40 sallituista ajoista jäi voimaan Lappeenrannassa. Ja nyt 10.33. 10.31 oli Lappeenrannan avaus. Nytkin vähän myötäistä, mutta kovassa kunnossa on Mikael Ylöstalon valmennettava Samuli Samuelsson kauden ensimmäisissä ulkoratojen pikajuoksuissaan. Joo, hyvä tasapainoinen kiiritys ja ihan tuo loppu ei tule vielä niin hyvin kuin Samuelilla se parhaimmillaan tulee, mutta 10.33, kova valuttaa. 2.3 myötätuulta, mutta kova on kunto. Norjan Johansen 10.43, Konsta Alatupa, Kälvien Tarmon kasvatti Jyväskylän kenttäurheilijoiden edustaja tätä nykyään 10.60 ja Aleksi Lehto sitten 10.61, Björkren IF Drotista 10.66, Hämeenlahti ja Kuusinen siellä sijoilla 6 ja 7 ja Arttu Peltola jäi pois. Lämpimät onnittelut kisan voitosta Daniel Ståhl ja tällä kaudella ensimmäistä kertaa yli 70 metriä. Oliko se tärkeää, että se meni nyt rikki? No totta kai. Mä oon yrittänyt heittää monta kisat nyt ja mulla on ollut huonot säät ja paljon sädettä ja niin vähän yleisiä, mutta tänään oli aivan fantastinen päivä. Nyt oli täys porukka täällä Kuortanessa ja hieno aurinko ja hieno sää. Ja se oli siis tosi mukavaa olla täällä tänään. Mitä sanot itse kilpailusta? Siinä heitettiin yhteensä 4 kertaa yli 70 metriä. Ei tapahdu ihan joka päivä edes timanttiliigassa. Ei, kato, kun ne eka 2 heitot mä yritin liian kovasti. Mulla oli niin tosi täysi voima. Eli mä yritin ja sitten
kun se tsingiskaan musiikki tuli, sit se oli kivampi heittää. Kuinka paljon sua sytytti se, että muutkin pommitti siellä 70 viivaa? Anteeksi, mitä? Niin, kuinka paljon sua sytytti se, että siellä muutkin heitti yli 70-kymppisiä? Mut se oli tosi kiva. Christian heitti Slovenian ennätys 70,35 metriä. Se teki historiallinen päivä sillä omaa maassa ja se heitti. Mä oon ylpeä siitä, että se on heittänyt. Nyt se on 70 metriä joukkueeseen. Kiitos paljon. Kiitos. Naisten korkeudessa 189 Ella Junnila hyppyvuorossa Jyväskylässä meni 190 ja olympiarajan hän rikkoi ottaessaan EM-pronssia. Tästä lähtee ensimmäinen yritys ja se on ylitys. Takapuoli hieman hipaisee rimaa, mutta 189 Maja Nilsson, ruotsalainen, jättää tämän korkeuden väliin. Jopa pikkasen kaukaa lähti tuo hyppy, mutta erittäin hyvää harjoittelua tuolle Ellalle. Tämmöisessä lämpimässä olosuhteessa joutunut kuitenkin kohtalaisen pitkän kilpailun aikana odottamaan tuolla tässä kovassa lämmössä. Niin hyvää treeniä Tokiota kohti. Sata metriä toinen alkuerä. Ensimmäisestä pääsivät Samuelsson, Johansen ja Alatupa suoraan finaaliin. Aina kolme parasta ilman aikavertailua ja sitten vielä nelonen ja vitonen nostetaan siihen suurennuslasin alle. Viljami Kaasalainen, 100 metrin Suomen mestari, nyt satasen matkalla nelosradalla. Riku Illukka juoksi 10.44 Romaniassa ennen sen varsinaisen Euroopan joukkuemestaruuskisan divisionapäivien alkua viime perjantaina viikko sitten. Vantaan Salamien mies radalla 2, Viljami Kaasalainen radalla 4 ja Oskari Lehtonen Nurmijärven yleisurheilusta radalla 5. Hänelläkin hyvä esiintyminen 200 metrin matkalla Romaniassa. Jesse Väyrynen Jyväskylän kenttäurheilijoista radalla 1, sitten Illukka, sitten on Iven Tumba. Vassa IS-stä Kaasalainen, Lehtonen, Valtteri Louho ja Jesperi Leppäkangas radalla 7. Ja miten tämä menee? Illukka sieltä karkaa ihan omille teille. Mikä on hänen aikansa? 10.32 ja edelleen vähän yli määräistä tuossa myötätuulessa. 10.32 Riku Illukka. Periaatteessa 12 sadasosaa ennätysajan alle. Ja se olisi jo kautta aikaan Suomen tilastossakin kovaa valuuttaa. Mutta niukasti myötätuulen puolella. Illukalta kuitenkin jälleen kova osoitus nykykunnosta. Erittäin hyvän näköinen juoksu. Varsinkin tuo loppu tulee Rikulla niin kuin erittäin hyviä. Me nähdään varmasti niin kuin erittäin tasainen ja hyvä otatus Samuelin ja Rikun välillä tuossa finaalikilpailussa. Oskari Lehtonen 20.47, Viljami Kaasalainen myöskin suoraan loppukilpailuun 10.62, vaikka painopiste on hänellä tätä nykyään 400 metrin matkalla. Sitten Valtteri Louko 4, Jesse Väyrynen 5, Iven Tumba on 6 ja Jasper Leppäkangas 7. Ja kun ynnätään vielä nuo parhaat 8, 3 kummastakin eräästä suoraan loppukilpailuun ja 2 aikojen perusteella, niin tosiaan Aleksi Lehto edelliserästä ja Björkren edelliserästä 4 ja 5 ovat mukana vielä finaalissa. Tapahtumat Kuortaneella etenevät edelleen suotuisissa keliolosuhteissa ja päästään kohta kelaukseen, mutta sitä ennen käydään korkeuspaikalla, jossa Maja Nilsson Ruotsista on hyppyvuorossa Sini Lällä tänään kilpailun 483. Heta Tuuri pudotti 3x189, mutta nyt 191. Maja Nilsson ruotsalainen ylittää sen. Heta Tuuri on kauden parhaallaan 186 kilpailun kolmonen ja Lällä nelonen ja Junnila ylittänyt tuon 189, mutta Maja Nilsson ruotsalainen pelkkiä ylityksiä tänään ja johto on 191.
sadan metrin kelaukseen. Siellä kovat tähdet. Löytyykö tästä se teidän suosikkinne tämänpäiväiseen yleisöäänestykseen yle.fi kautta urheilu? Äänestäkää sitä, joka sävähdyttää eniten. Hänet palkitaan 1 000 euron stipendillä tämän iltapäivän ja illan päätteeksi. Tässä on tutut nimet Leo-Pekka Tähden johdolla. T54-luokan kelaajia löytyy useampia. Ja Leo-Pekka Tähti heistä sitten suurimpana nimenä. Hänen oikealla puolellaan Sini Paukkeri, joka oli myöskin ehdolla, niin kuin Jasmine Repo, tuolikeihän heittäjistä kunnallisvaaleissa. Ja Esa-Pekka Mattila sitten puolestaan Leo-Pekka Tähden vasemmalla puolella radalla 4. Henri Manni on radalla 5, Tuomo Himanka radalla 6, Niko Ristiranta rata 7 ja Amanda Kotaja radalla 8. Ja Henri Sundblom siellä Paukkerin oikealla puolella radalla 1. Hän on T53-luokan kelaaja ja Manni on T34-sarjan kilpailija. Siitä liikkeelle Tähden kauden paras on 13.84. Nelinkertainen 100 metrin paralympiavoittaja karkaa jälleen muilta. Esa-Pekka Mattila tulee hänen rinnallaan hyvin. Täytyy huomioida se, että urheilijat ovat eri sarjoissa ja 13.80 kohdalle myötätuulessa pysähtyvät kellot tänään. Se aika tarkentuu huomattavasti enemmän yleensä kelauksessa kuin pikajuoksussa, mutta Tähti ykkönen, Esa-Pekka Mattila kakkonen. Mattilakin otti pronssia Tähden perässä Euroopan mestaruuskilpailuissa, jossa Tähti oli jälleen kerran ykkönen. Nyt Tähden aika 13.79 ja se on aika lähellä sitä hänen, itse asiassa se on hänen tämän kauden parhaansa kyllä, ja näin ollen vielä tuo ennätys 13.63 jää voimaan. Ja kun Mattila otti pronssia 100 metrin matkalla Euroopan mestaruuskilpailuissa, niin hän on tänään Tähden perässä kakkonen tässä 100 metrin kelauksessa. Tuomo Himanka on kolmas. Hänelle Leo-Pekka Tähti on ollut suuri esikuva. Himanka tulee sieltä radalta 6. Himanka on aikanaan voittanut 10 vuotta sitten nuorten maailmanmestaruuden pyörätuoli kelauksessa ja ottanut 200 metrin matkalla pronssia. Henri Manni luokasta CT34. Hän kelaa tässä koko porukan neljänneksi ajallaan 15.43. Ja se on hänelle uusi ennätys, 15.43. Ja tuo Mattilan aika, sekin on muuten ennätys, joka tässä vielä näkyy, kyllä. Ja Tuomo Himangan aika 15.24. No se jää niukasti tämän kauden parhaasta tuloksesta, mutta Mattila hyvin, 14.01. Manni 15.43. Amanda Kotajan aika 15.80 on hänellekin kesän paras ja Niko Ristiranta puolestaan 16.34. Hänkin tekee kesän ennätyksensä. Ella Junnila 191, kolmas yritys. Pystyykö vielä vastaamaan Maja Nilssonille, 21-vuotiaalle ruotsalaiselle? Viimeinen ponnistus, mutta rimaa tulee alas. Tänään 189 Junnilan tulos, joka oikeuttaa kisassa kakkospaikkaan. Se jää sentin siitä, mihin hän pystyi ulkoradoilla Jyväskylän GB-sarjan osakilpailussa. Ei ihan terävimmässä kunnossa ole tuo viimeiset 3 askelta Ellalla. Ihan mielenkiintoinen kuunnella nyt sitten haastattelussa, että mikä se kilpailutunne ja vire oli tämän päivän osalta. Keihäs kilpailu on tänään se, mitä on odotettu. Aki Parviaisen Suomen ennätys kuortaneella 93.09 on myöskin stadion ennätys. Tässä on osallistujalistaa. Intian Chopra on maailmantilastossa kolmantena. Sieltä löytyy Toni Keränen, joka on maailmanlistalla, Toni Kuusela, joka on maailmanlistalla kymmenentenä. Toni Keränen voitti Lappeenrannassa. Vetter, suuri suosikki. Anderson Peters on mukana grenadalaisena maailmanmestarina tänään taistelemassa kuortaneen kilpailun voitosta, joten onhan tässä monenlaista nähtävää, kun päästään itse kilpailuun. Ja Maja Nilsson Ruotsista 196, hyvä yritys, silti pudotus. Mutta näyttää kyllä siltä, että tästä 196 on tänään voitettavissa. Ihan ei niin rennosti tullut tuo loppu kuin mitä oli tuon 191 hypyn loppu, mutta tästä on hyvä jatkaa.
Ja kun tuota keihäslistaa äsken katsottiin, niin tosiaan sieltä Toni Kuuselan nimi lopulta puuttuu. Toni Keränen Limingan niittomiehistä on mukana. Johannes Vetter ja Keson Vuokot, Lontoon olympiavoittaja, nähdään samoin Islannin Jönsson. Ja Jarmo Marttila Kälviän Tarmosta, joka yllätysnimenä 28-vuotiaana tällä kaudella pystyy jo tuohon 82.04 kaareen. Aika jännittävä tilanne. Suomalaisia keihäsvalintoja ajatellen pitkästä aikaa joudutaan aikamoisiin pohdintoihin, kun Antti Ruuskanen ei tullut kuortaneelle, avaa kautensa ja saa sen ainoan näyttömahdollisuutensa todennäköisesti vain sitten Saarijärvellä. Tässä on Keso Vuokot, olympiavoittaja Lontoosta, pronssimitalimies Riosta. Ei ole myöskään Oliver Helander mukana. Hän on Ruuskasen tapaan rikkonut tuon rajan jo 2 vuotta sitten. Ja Toni Kuusela, joka on nähty kuortaneella näinä päivinä, on jäänyt kuitenkin kisasta pois. Heitti 85-metrisen orimattilassa ja on Lassi Etelätalon kanssa vahvimmilla Tokion koneeseen, mutta Etelätalolla taas toisaalta se raja rikkomatta. Rankingissa hänen asemansa on hyvä, mutta toisaalta sitten vielä ehkä se yksi pitkä kaari tekisi terää, mutta kyllähän se niin on, että Johannes Vetterin huomiot tänään kohdistuvat miesten keihässä. Siinä on sellainen sälli, joka on pystynyt Jan Celesnin kanssa kahdestaan heittämään ne maailman kaikkien aikojen 10 pisintä heittoa. Sieltä putosi Röhlerkin pois, kun Vetter on paiskunut tällä kaudella yli 90-kymppisiä, ikään kuin suomalaiset 80-kymppisiä. Ja tästä kehosta tänään odotellaan sellaista kaarta, joka olisi päälle Parviaisen stadion ennätyksen. Ja Parviaisenkin ennätys 93.09. Se on kautta aikaan tilastossa Celesnin, Vetterin ja Thomas Röhlerin jälkeen neljäntenä, joten mistään mitättömästä heitosta ei ole kyse. Siksi tuon 90 metrin päälle on vedetty keltainen viiva stadion ennätyksen merkiksi Vetterinkin kiihokkeeksi. Ja pakko sanoa tuon Vetterin heiton jälkeen, että tämmöinen hyvin rauhallinen heitto, niin se oli 88. Ja Volkot heitti tuossa 87. Toki astui vähän sitä yli, meni niin kuin perään, mutta on kyllä lupa odottaa myös erittäin hyvää keihäheittokilpailua. Hieno päivä tänään. Naisten hypyissä Suomen Kristina Mäkelä on rikkonut olympian rajan. Onko hän teidän suosikkinne kotimaisista sykähdyttävimmäksi urheilijaksi vai kenties Leo-Pekka Tähti, joka kelauksessa pystyy jälleen kerran 100 metrin matkalla voittoon Maja Nilssonin korkeuden yritys 196. Toinen sellainen ei ole niin hyvä kuin se edellinen, mutta yksi yritys on hänellä vielä jäljellä. Nyt tuli askelmerkki selkeästi liian lähelle, että noin läheltä rimaa ei ole mahdollisuuksia päästä tätä korkeutta kyllä yli. Ja kelaajat tosiaan tänään vielä 400 metrinkin matkalla. Se on se toinen paralympialaji, kun 200 metriä ei ole enää ohjelmassa. Paralympia-ohjelmaan aikaisemmin kuuluneella 200 metrin matkallahan Toni Piispanen edellisissä kisoissa GP-sarjan osakilpailussa Espoossa kelasi T51-luokan uuden Suomen ennätyksen 37.27. Se oli yksi kohokohta siitä tapahtumasta, jota ei ehkä alleviivattu tarpeeksi. Tässä on puolestaan Reetta Hurske, jonka näytöt vuodelta 2019 ovat jo olympiavalintaan oikeuttavat. Kuvaruudussa keskellä on Isabelle Pedersen, norjalainen, joka on tullut suomalaisia tähän naisten 100 metrin aitoihin tänään jälleen tahdittamaan. Norjan ennätys, Suomen ennätys molempien 12.72. Ja Anni-Mari Korte juoksi Lappeenrannassa tähtikisoissa, juoksi jo sinne 12.92 sallituissa ja tuulituloksen 12.91. Ja Hurskekin on siellä taustalla ja tässä on puolestaan Vetter. Siitä lähtee Vetterin ensimmäinen heitto. Se on yliastuttu ja keihäs kaartaa. Ei se vielä ollut ensimmäinen. Se oli kuitenkin sellainen 88,5-metrinen, jonka varaan voi tänään ladata aikamoisia odotuksia. Ja näyttää nyt kyllä näiden verryttelyheittojen jälkeen, että tämmöistä helppoa 88, kun pistää tuolta menemään, niin jalka ainakin on kunnossa ja on varmasti niin kuin kilpailukykyinen tänä päivänä helposti. Monesti tuollaisissa varsinkin lähentäjä ongelmissa, eli keihässä, niin se jää sitten kummittelemaan, että tapahtuuko mitään ja pystyykö heittämään kunnolla, mutta nyt näyttää, että Vetter on kyllä hyvässä kunnossa. Mitä ajatuksia sinussa, Petri Keskitalo, herättää se, että neljästä suomalaisesta olympiakisoihin Tyrkyllä olevasta Ruuskanen, Helander, Kuusala, Etelätalo, kukaan ei ole tänään kuortanut? Se on kyllä niin kuin harmi, koska nyt kuitenkin perinteinen
keihäspitäjä ja pitkämäki tulee näkyy olevan paikalla, mutta hän ei enää heitä. Niin, ja hänelläkin on upea oma ennätys 91-53 heitettynä kuortaneella 2005, kun tuo Parviaisen kaari nähtiin kesällä 1999. Korkeuskisassa Maja Nilssonilla vielä yksi yritys 196. Se on se yritys olympiarajaan. Romaniassa hän oli hyvässä korkeuskisassa 190 tuloksellaan kolmas olympiaraja tähtäimessä 196 ruotsalaisella. Euroopan mestaruus pronssia junioreiden kisoissa 2017 ja kaikki peliin viimeisellä. Ruotsalainen nousee kyllä hyvin riman päälle, mutta ei saa rikottua rajaa. 191 jää tänään hänelle voittotulokseksi. Ella Junnila on kisan kakkonen ja sitten hänen takanaan Heta Tuuri kauden parhaallaan kolmas, Sinilällä neljäs, Elin Pajunen viides. Ja viides siellä jaetaan, ne ja Käyhkö myös mahtuu tuohon viivalle. Ja siinä olivat naisten korkeuden tulokset tänään. Naisten 100 metrin aitajuoksun ensimmäinen erä. Siinä ovat osallistujat Isabelle Pedersen ja Reetta Hurske radoilla 5 ja 6 suurimman huomion kohteena. Pedersenin osalta tämän kauden kilpailuissa vielä 13 sekunnin raja on rikkomatta. Hänellä on kuitenkin merittäjä nuorten sarjasta varsinkin, mutta ikää jo 29 vuotta ja tuo Norjan ennätys 12.72, se on vuodelta 2018. Ja Reetta Hurskeellakin 12.78 kahden vuoden takaisessa Joensuun SE-juoksussa, jossa Anni-Mari Korte teki ne nykyisin voimassa olevat lukemat. Ja mielenkiintoinen nähdä Reetan nyt tämä alkuerä juoksu, että hyvän Jyväskylän juoksun jälkeen ollut pikkasen, ei ollut niin hyvän näköistä se juoksu, mutta katsotaan miten tämä lämpö on sulattunut Reetan. Olivia Ben-Khalifa Tampereen Pyrinnöstä radalla 3, Noora Julia Isoluoma Jyväskylän kenttäurheilijoista radalla 4, Pedersen Norjasta rata 5, Reetta Hurske Tampereen Pyrintö rata 6 ja Janika Pulkkinen Savonlinnan Riennosta rata 7. Ja sitten tulee Isoluoma telineistä muita aikaisemmin ulos ja on siellä toki Noora Juslinkin vielä Borko Akilleksesta radalla 2. Jokos tuo on hylkäyksen paikka? Kyllä siinä taitaa juoksu loppua. Siellä oli tietenkin tuolla ulkoradallakin oli hieman huojuntaa, mutta ei pitäisi vaikuttaa kyllä noin sisäradalla. 21-vuotias Jyväskylän kenttäurheilijoiden nainen juoksi tällä kaudella Jyväskylässä 14.17 henkilökohtaiseksi ennätyksekseen. Nyt hän on vaaravyöhykkeessä radalla 4. Mutta ei varmaan ihan selkeä tilanne, koska siellä on lähettäjät katsomassa sitten statistiikkaa, että mikä tilanne oli. Toivottavasti pääsee nuori nainen juoksemaan vielä tämän alkuerän. Toisessa erässä sitten Anni-Mari Korteen johdolla vielä niin ikään 7 naista kilpailemassa pääsystä finaaliin. Tässä erässä 6 juoksijaa, toisessa 7 ja yhteensä 5 karsitaan pois. Keihäskilpailu tänään siis ihan tuota pikaa suuren huomion kohteena alkamassa näillä hetkillä. Siellä on maailmantilaston kolmonen Chopra Intiasta mukana, maailmantilaston ykkönen Johannes Vetter mukana, olympiavoittaja Keso Vuokot Lontoon kisoista 2012 ja Anderson Peters Grenadasta hallitseva maailmanmestari. Tiukkaa näkymää otetaan nyt tuohon äskeiseen ensimmäiseen lähtöyritykseen.
vaikeita noita sanoa kuvan perusteella. Ulommalla radalla niin tuli pieni horjahtaminen ja on varmasti myöskin vaikuttanut noihin laitteisiin. Ja miten sitten isoluoman tilanne? Yhtä paljon jännitetään myöskin Reetta Hurskeen nykykuntoa, sillä Tampereen pyrinnän urheilija ei ole tällä kaudella vielä päässyt ihan parhaaseen vauhtiin, vaikka onkin 12.96 juossut. Viime aikojen tulokset eivät ole olleet ihan odotusten mukaisia. Romaniassa 13.30. Espoossa Hurske pystyy juoksemaan 13.06 ja Turun Paavo Nurmen kisoissa 13.18. Ja se näytti se Jyväskylän juoksu niin kuin erittäin lupaavalta, että nyt tulee niin kuin koko joukku noita alle 13 aikoja, mutta että sen jälkeen niin kuin se paras terävyys ei ole ollut niin kuin Reetalla enää läsnä. Jyväskylässä 12.96 siinä muutaman viikon takaisessa GB-sarjan kauden avauskilpailussa. Todella pitkään mietitään tällä hetkellä sitä, mitä tehdään ensimmäisen lähtöyrityksen perusteella toiseen lähtöyritykseen kultaessa. Tänään 1500 metrin matkalla juostaan kovaa, se on se päätöslaji radalla. 800 metrin matka naisilla on myöskin huomion kohteena. 1500 metrillä yritetään jopa Suomen ennätystä. Ja siellä ovat Topi Raitanen, Joonas Rinne ja ulkomaiset kirittäjät mukana. Ja keltainen taitaa olla se väri. Ja se menee lopulta radalle 7. Janika Pulkkiselle tuo keltainen kortti, ei isoluomalla, joka ensimmäisenä ponkaisi telineistään. Eli Pulkkisen liikehdinnästä löytyy sitten kuitenkin sen verran huomautettavaa, että keltaisella selvitään. On jo maas. Juslin, Khalifa, Isoluoma, Pedersen, Hurske ja Pulkkinen. Toinen lähtöyritys naisten 100 metrin aitojen ensimmäiseen alkuerään. Kolme parasta finaaliin, kaksi seuraavaa aikavertailua. Nyt lähtö onnistuu, Pedersen ja saa paremman startin kuin Hurske, mutta Hurske kiihdyttää sitten ensimmäisen aitojen jälkeen johtoon, jättää norjalaista taakseen. Nyt on hyvä rytmi Reetta Hurskella, hän tulee toistaiseksi kärjessä ja pitää paikkansa loppuun saakka ja puristaa 13.07 sallituissa tuuliolosuhteissa. Siitä lähtee varmaan sadasosa vielä ajasta pois, mutta joka tapauksessa Reetta Hurskelle paljon parempaa kuin esimerkiksi viime viikon vaihteessa Romaniassa. Hyvä startti tähän päivään, mainio lähtö ja edessä on vielä loppukilpailu, Hurske ykkönen. Ja sadasosa pois, aika 13.06. Hyvä kiihdytys ja varsinkin tuon ensimmäiset 4-5 aitaa niin tulee kyllä erittäin mallikkaasti. Luulen, että tässä sitten niin kuin ne viimeiset aitavälit niin jopa rupeaa pikkusen laskettelemaan, mutta 13.46 erittäin positiivista tekemistä Reetalle. Pedersen jää kymmennyksen 13.16 ja Noora Juslin 13.71 tekee uuden ennätyksensä, parantaa edellistä 900:lla. Isoluoma 14.31 on erän neljäs, menee aikavertailuun samoin kuin viides Olivia Ben Khalifa ja hänen aikansa 14.53. Janika Pulkkisen 14.63 on henkilökohtainen ennätys. Ja kaiken kaikkiaan pikajuoksussa tänä päivänä, kun on jonkun verran tuulta Mondo alla, niin myöskin niin harjoituksellisesti erittäin hyvä kisata nyt, niin saa varmasti niin hyvää tuntumaa tuonne jänteriin. Miesten keihään heitto tosiaan näillä hetkillä käynnistymässä. Naisten seiväshyppy on vauhdissa kenttälajeista. Juoksuradoilla vielä nähdään pikamatkojen loppukilpailu tänään myöskin naisten 200 metriä. Ja sitten mennään sinne keihäspaikalle kovin odotettuun kilpailuun. Intian Kopra johtaa kilpailua heitettyön avauksellaan jo 83-21. Sitten islantilainen Gudmundsson astui yli. Teemu Narvi 74-13 ja tässä on Toni Keränen.
Lappeenrannan tähtikisojen voittaja heittää siinä ensimmäisellä kierroksella. Keihäs käy korkealla, mutta laskeutuu nopeasti alas, joten tästä ei tule vielä erityisen hyvää. Hän kävelee viivan päälle ja sen yli ja heittoa ei mitata, mutta Vetter on tulossa seuraavaksi. Siinä hän on, Johannes Vetter. Odotettiin jo Paavo Nurmen kisoihin ja Ori Mattilaan Suomen kilpailemaan. Tällä kaudella 96-29, ennätyksensä on 97-76. Aki Parviaisen stadion ennätys 93-09. Saksalainen ylivoimainen keihäsmies tältä kaudelta. Vain Jan Celesni on pystynyt häntä parempaan. Maailman ennätys heitto 98-48. Ja siitä lähtee Vetter vauhtiin ensimmäisen kierroksen heitto. Keihäs nousee korkealle. Mitenkä jaksaa kantaa? Vähän pystyssä asennossa tulee, mutta melkein 90 metriin. 89 ainakin. Se on sellainen kilpailun avaus, joka samalla ratkaisee tämän keihäskilpailun voiton. Ei välttämättä ole vielä voitto tulos, mutta ei tähän muut kyllä tänään välttämättä pysty. Johannes Vetter tulee niin rajuna kisaan kuin mitä etukäteen odotettiin. Ja erittäin hyvin siellä pitää tukia. Ja niin kuin nähdään, niin tuo keihäs tuolla liitovaiheessa, niin kuin tämä uudenmallinen keihäs, jopa liiti tuolla ilmassa. Ja aika pieni on tuo värinä näillä uusilla hiilikuntukeihäillä. Että hyvä avaus tähän kilpailuun. 88-96. Kopra toisena, Narvi kolmantena, hirmuisin eroin, intialainen perässä. 5,5 metriä, Narvi perässä 14,5 metriä. Naisten 100 metrin aitojen toinen alkuerä ja siellä mukana Anni-Mari Korte radalla 3. Lappeenrannassa hyvät juoksut sallitusti 2 kymmenyksen päähän Suomen ennätyksestä. 12.92 ja vähän lievään myötäiseen 12.91. Siinähän on Suomen ennätys nainen. Tällä kaudella Jyväskylässä, Turussa ja Lappeenrannassa ulkoradoilla kilpailut olympiakävijä. Paikka on selvä. Vähän on ollut kipuja ja kortisonia on käytetty, mutta siitä huolimatta juoksu on tänäkin kesänä kulkenut mainiosti. Alisa Luukkainen Savonlinnan Riennosta. Siinä radalla 2 korttia vasemman käden puolella ja hänen oikean käden puolellaan Essi Vehmaa Lappeenrannan urheilumiehistä. Radalla 4 Sonja Stong Kuivasjärven Aurasta. Radalla 5 Linda Leveelahti Helsingfors IFK Free Idrot. Rata 6 Niina Karttunen Savonlinnan Riento. Rata 7 ja Vilma Mäki Alavuuden urheilijat. Rata 8. Iso Luoman aika avauserässä nelospaikalla 14.31 ja Ben Khalifan aika 14.53 aika vertailussa kiinnostaa varmasti muita kilpailijoita. Siitä liikkeelle ilman ongelmia ja Anni-Mari Korte lähtee heti näyttävästi aitomaan. Tulee rytmikkäästi, karkaa muilta, etenee ihan omaa vauhtia. Meneekö heti alkuerissäkin alle 13 sekunnin, puristaa tiukasti loppuun saakka 13.09. Aika tyyneen keliin, 0,2 metriä sekunnissa myötäistä hänen takanaan. Reetta Hurskeen aika oli 13.06 ensimmäisessä erässä, joten Hurske lyö nyt Korteen alkuerissä. Molemmat nähdään loppukilpailussa kakkoserässä Hurskeen. Korjaan Korteen takana Sonja Stong 13.83, Vilma Mäki 13.94, Essi Vehmaa 14.11. Pääsee hänkin loppukilpailun ja Alisa Luukkainen ennätyksellään 14.13 niin ikään finaaliin. Ei ihan terävintä Anne-Maria vielä, mutta eipä tarvikaan, kyseessä alkuerä ja varsinkin tuolla sit juoksun loppuvaiheessa, niin pieni myötä tuli takana ja nopein mondo, niin pitää kyllä, vaikka Anne-Marikin on kohtalaisen siro ja pieni nainen, niin silti pitää polkea kovaa tuonne väleihin, että pystyy saamaan niin semmoisen kiihtyvän, hyvän, aggressiivisen aidalle tulon. Tässä tulokset ja Vehmaa ja Luukkainen juoksevat hyvin.
ja selviytyvät loppukilpailuun aikojensa perusteella. Ja hyvä kilpailu odotettavissa tässäkin finaalissa, että Korte Hurske, kumpi vie tänään? Ja Pedersen vielä sekoittamassa soppaa norjalaisena. Kyllä. Vetter johtaa keihäskilpailua heitettyään muilta karkuun 88-96 ensimmäisellä kierroksella. Ja tässä on sitten mielenkiintoinen nimi, intialainen Neeraj Chopra, 23-vuotias Intian ennätysmies, joka heitti Patialassa 88-07. Sen jälkeen ei ole kaaret olleet ihan yhtä pitkiä, mutta avaus kuitenkin hyvä kuortaneella. 83-21 huutaa kovaa ja pitkälle menee ja kauaksi kantaa 88 metriin. Intiasta tärähtää. Kyllä on keihään kartta laventunut hurjasti viime vuosina. Trinidad ja Tobagon mies otti olympiakultaa, Grenadan mies maailmanmestaruuden, Jeko Keniasta ja niin edelleen. Ja nyt intialainen parantelee todennäköisesti. Aika lähelle tulee ainakin maansa ennätyslukemia. Hyvä heitto. Hyvin kiihtyy tuonne viivalle vauhti, mitä pitäisi tietenkin kaikissa hyvissä heitoissa olla. Ja tuki pitää hyvin tuossa vetovaiheessa. Ei ihan ennätystä, mutta 86-79 on kuitenkin kelpo vastaus tuohon Johannes Vetterin avaukseen. 88-79, ne pohjalla olevat Intian ennätyslukemat ovat 88-07 tänä kesänä tämän miehen tekemänä. Ja mielenkiintoista nähdä, että ottaako Chopra vielä tässä tämän kilpailun aikana noita uusia hiilikuntukeihäitä, mutta Valhalla Nordicin keihästä, jolla tuo Vetter heittää, joka on kyllä todella jäykkä ja sillä tavalla mahdollistaa myöskin sen paremman liitämisen tuolla taivaalla. Naisten seiväskilpailussa Elina Lampela ja Vilma Murto antavat tänään vielä näyttöjä olympialaisia ajatellen, hakevat hyviä rankingpisteitä. Lampela ylitti aloituskorkeutensa 4.11, toisellaan jätti 4.21 väliin ja nyt on ensimmäinen yritys korkeudesta 4.31 ja nousee korkeuksiin. Asuu tätä nykyä jo Helsingissä, mutta on edelleen sieltä Oulun seudulta tukevasti lähtöisin ja selvittää 4.31. Yksi johtaa seiväskilpailua. Ja nyt olisi molemmilla sekä Vilmalla että Lampelalla niin tärkeää tänä päivänä hypätä se 4.45-4.50. Parantaisi vielä sitä rankin tilannettaan myöskin molempien naisten osalta. Lampela johtaa seiväskilpailua, Vilma Murto aloituskorkeudestaan 4.21. Meni yli ensimmäisellään. Hän on kakkospaikalla ja Saaka Anderssonkin on ylittänyt 4.21 toisellaan. Pudottanut kertaalleen 4.31. Laura Ollikainen kisassa mukana ylitettyä 4.21 jo tähän mennessä. Varkauden urheilija on kesän parhaallaan neljäntenä. Ja Tuuli Järvinen, nuori keuruulainen, teki tänään 4.11 ennätyksensä. Pudotti kolmesti 4.21, mutta on tänään kilpailun viides, Maria Kytölä kuudes yhdessä Miisa Koskiahon kanssa. Ja Toni Keränen keihäs paikalla tällä hetkellä. Vetter johtaa, Chopra on toisena. Kolmantena kisassa Keso Vuokot 79 metrisellään. Ja lyhyt on tämä Keräsenkin toisen heiton mitta. Ensimmäisen hän astui yli Limingan niittomiesten. Toidenkin jää mittaamatta. Niittomiesten urheilijan heittämänä jää mittaamatta. Ja edelleen odotellaan kolmatta kierrosta ja sitä tuloksentekoa. Keihäskilpailun toinen kierros, Johannes Vetter teki tuloksen pohjalle 88-96 ja kansa on tullut katsomaan kuortaneille joko 90 metriä, rikkoutuu toisella kierroksella jopa stadion ennätys ja siitä lähtee hirmuisen yrityksen jälkeen Johannes Vetterin keihäs pitkälle tulee ja stadion ennätys yli 93 metriä. Vetter lunastaa lupauksensa ja antaa vastinetta pääsylippurahansa maksaneille. Saksalainen näyttää ja täräyttää, että Aki Parviaisen ja Tero Pitkämäenkin ennätykset kuortaneella, ne on lyötävissä.
yli 93 metrin toisella kierroksella. Johannes Vetter 93.59. Ja kuvitelkaa, se ei ole kuitenkaan millään tapaa hänelle tämän kauden parasta, mutta se on pisintä, mitä Kuortanella on koskaan keihäskilpailussa nähty. Uusi stadion ennätys 93.59. Johannes Vetter, ylivoimainen keihäshahmo tällä hetkellä tällä planeetalla. Ja tuossa on ihan turha niin ottaa yksittäiseen tekniikkaan kantaa, koska äijällä on kyllä aikamoinen kone. Et sen näkee myöskin, että ruutia siellä heitossa on valtavasti takana. Että jos ton, kun pysyy vaan terveenä, niin tekee vielä kovia tuloksia tulevinakin vuosina. Se on sellainen lukema tuo 93.59, että siitä eivät yli vanhalla keihällä päässeet suomalaisista kuin Hannu Siitonen ja Pentti Sinersaari, ja uudella ei kukaan. Ja nyt on puolestaan Keso Vuokotin keihäs ilmassa, ja sekin kantaa 89,5 metriin. Menin vähän puhumaan ohi suuni, kun sanoin, että ensimmäisen kierroksen Vetterin tulos 88,96 riittäisi, sillä Trinidad ja Tobagon olympiavoittaja osoittaa, että kunto on kohoamaan päin. Keso Vuokotin ylivoimaisesti kauden paras heitto hänelle, 89,12. Keihästä odotettiin tänään paljon, mutta tuntuu, että saadaan Pohjanmaalla ja Kuortaneella vieläkin odotuksia enemmän. Ja Pitkämäki ja Vetterkin käyvät vielä keskustelua siitä, että nyt on rikottu se vanha Parviaisen ennätys, puhumattakaan Pitkämäen lukemista. Niin, ja vähän näytti sillä tavalla, niin kuin olisi antanut vasemmalta puolelta hieman periksi, että kun ei mennyt kuin tuo reilu 93 metriä, mutta myöskin Vuokotilta niin hyvä heitto ja niin kuin positiivinen urheilija niin kuin, tai tämmöinen niin kuin poikkeus nykyajan keihäheitteen, että pysyy pystyssä tuon heiton jälkeen, että ottaa tuen hienosti vastaan ja yksi askel riittää. Ei tainnut edes karjaista siellä pituudessa. Christian Pulli säväytti hallikaudella Euroopan mestaruus bronssilla ja viime kaudella Suomen ennätyksellä ja hyvin ponnistaa. Pulli jätti sen Romanian Euroopan joukkueen mestaruuskilpailun väliin, mutta hyppää nyt ensimmäisellä kierroksella. Johdossa on Henrik Flotnes Norjasta 7.67, toisena Christian Beck Suomesta 7.62 ja kolmantena Jesse Thibodeau Kanadasta 7.43 ja Pulli johtoon tasalukemiin Flotnesin kanssa 7.67 ja sallituissa olosuhteissa. Pitkä hallikausi takana Christianillakin ja sen jälkeen vielä tietenkin tämän kevään harjoitellut hyvin, niin ihan se terävyys ei ole vielä sitä, mitä pitäisi niihin yli 8 metrin hyppyihin olla. Seiväs paikalla Vilma Murto valmiina. Elina Lampela ylittänyt 4.31. Ensimmäisellään Vilma Murto yrittämässä niin ikään. Samasta korkeudesta ensimmäinen yritys nyt. Nainen nousee korkeuksiin ja mikä väli! Siinähän oli kyllä eroa vielä urheilija ja riman välillä useita kymmeniä senttejä. Nyt oli kyllä loistava hyppy. Kyllä pääsi niin hienosti tuon putkeen mukaan, että mitäpä tuosta voi sanoa? 4.5-metrinen olisi mennyt kirkkaasti tuolla hetkellä. Kyllä, kyllä. Nyt vaan rauha ja niin kuin samanlaisella rytmillä tekemään tuleviakin hyppiä, niin hyvä tulee. Ja Arno Koivunen palannut sinne valmentajaksi Murron taustalle. Käy näyttämässä varmasti mielellään tuon hypyn Murrolle. Ja tuntuu, että tänään on mahdollisuus vielä vankistaa ja sitä olympiarankingin sijoitusta. Ja tuolla seiväspaikalla niin on nyt paremmat olosuhteet kuin miesten seiväskilpailun aikana. Että siellä on tasainen pieni myötätuuli, niin ei ole niin puuskainen. Niin varmasti askelmerkkien osalta niin on helpompi nyt suorittaa hyviä tuloksia. Ei ole puuskainen eikä ole ruuskanenkaan tänään Kuortaneilla, mutta huomenna Saarijärvellä. Tässä on keihäänheiton hallitseva maailmanmestari Anderson Peters. Ja hän ylittää 80 metrin rajan. Heittänyt tällä kaudella 83.39 ja ennätyksekseen 2 vuotta sitten 87.31. Se on Grenadan ennätys. Se ei ollut se maailmanmestaruusheitto, mutta kultaa tuli kuitenkin jälleen yhdelle sellaiselle valtiolle, jota ei ole tähän mennessä keihäsmaana pidetty. 80-49 nyt Kuortaneella kakkoskierroksella. No sitten tämä intialainen
Neera Chopra, joka hyvin heitti hänkin. Kova taso keihässä 86-79 oikeuttaa vasta kolmanteen paikkaan kuortaneella tällä hetkellä. Ja sitten lähtee intialaisen kädestä seuraava kolmannen kierroksen heitto ja se jää alle 80 metrin. Jarmo Marttila Kälviän Tarmosta on rikkonut jälleen 80 metrin rajan heitettyään 80-82. Ja Anderson Peters on hänen takanaan maailmanmestari. Islannin Jönsson on kuudentena. Gudmundsson samasta maasta seitsemäntenä. Teemu Narvi kahdeksantena, kun on kolmas kierros käynnissä. Mutta Ruuskanen, Etelätalo, Helander kuusellakin poissa tänään kuortaneelta. Huomenna sitten Saarijärvellä naapurissa juhannuskisat ja Ruuskasen ilmeisesti ainoa näytön paikka. Ei taida olla Vaasassakaan mukana. Elina Lampela naisten seipääseen on tuonut mukavasti virtaa ja tekemisen meininkiä myöskin Vilma Murtoon onnistumisillaan. Ja nyt on Lampela vauhdissa 4-4-1. Nousee hyvin riman päälle, mutta vauhti loppuu vähän kesken. Taipuu hyppysuunnasta katsottuna oikealle ja rima putoaa. Ei ihan tuo juoksun loppu tullut niin hyvin kuin mitä Elinalla tuossa edellisessä hypyssä, mutta uskotaan, että vielä menee. Naisten 200 metrin A-erään. B-erä on jo juostu Ilona Luoma ennätyksellään 24.82. Oli ykkönen Meeri Elomaa niin ikään ennätyksellään 25.34. Sijoittui toiseksi. Ja A-erässä ovat mukana Emma Tainion johdolla urheilijat. Tainio edustaa Paimion urheilijoita. Aino Pulkkinen Jyväskylän kenttäurheilijoita. Sitten Turun tovereitten Milja Tuureson radalla 6. Jani Jacinta Peters Australiasta radalla 5. Liisa Lilja Ruotsista radalta 4. Hänen vierestään Kudbjörg Juuna Bjarnadottir Islannista rata 3 ja Anna Julin IF Nykarleby Neiden rata 2. Pitcher juossut tällä kaudella 23.31. Hänen ennätyksensä on 500 parempi juostuna Brisbaneissa vuosi sitten. Ja Islannin Bjarnadottirin 19-vuotiaan pikakiitäjän ennätys on 23.45 kahden vuoden takaa ja tältä kesältä 24.21 tehtynä. Ruotsin Liisa Lilja tilaston kolmonen. Miten Milja Tuureson suomalaisista radalla 6 pystyy näiden naisten järjestystä sotkemaan ja kuinka Aino Pulkkinen radalla 7? Seitsemän naista liikkeelle ja Pitcher radalla 5 suurimman huomion kohteena kiihdyttää kaarteessa hyvin, tulee parhaiten ensimmäiset 50 metriä ja karkaa muilta. Liisa Lilja hänen perässään tällä hetkellä kakkospaikalla, mutta kun loppusuora aukeaa, niin Pitcher on muiden edellä. Sitten Lilja kiiristää ja taistelee vielä Pitcheria vastaan tämän kilpailun voitosta. Ruotsalainen löytää vielä uuden vaihteen, mutta Pitcherin veto kestää loppuun asti vai kestääkö? Aivan viime metreille menee Pitcher ykkönen ja sitten on Lilja kakkonen tämän naisten 200 metrin kisassa, jossa tosiaan suomalaisista ei ollut voittotaisteluun. Ykkösen aika, Pitcherin aika 23.41. Se on hänelle kymmenyksen päähän tämän kauden parhaastaan. Ja toisena on Liisa Lilja ennätyksellään maalissa 23.45. Milja Tuureson kisassa kolmantena, Aino Pulkkinen neljäntenä. Molemmat tekevät kauden parhaansa. Ajat painuvat hieman päälle 24 sekunnin. Ja hienosti juoksi myös Milja tässä. Näytti hieman tuolta tuo karteesta ulostulo. Että ei ollut paras päivä Miljalla, mutta tämä loppu tulee kyllä hienosti ja kauden parasta vauhtia. Jää vielä ennätyksestään sen vajaat puoli sekuntia, 36 sadasosaa. Tuures on kuitenkin paras suomalainen, Aino Pulkkinen. Kesän parhaillaan 24.26 on neljäs. Ja islantilainen sitten Bjarnadottir heidän perässään. Emma Tainio ennätyksellään 24.81 on kuudes. Ja Anna Julin kesän ennätyksellään 25.03 sitten vielä tuloksissa seitsemäs. Ja seiväs paikalle.
4-4-1. Elina Lampela pudottanut kertaalleen. Vilma Murto tähän mennessä selvittänyt korkeudet 4-2-1 ja 4-3-1 ensimmäisellään. Ja nyt lähtee sitten liikkeelle. Hallissa 4-7-1 hypännyt Vilma Murto. Näyttää, että se edellinen ylitys ei ollut vahinko. Jälleen on reilusti väliä siinä urheilijan ja rimana keskellä. Ja näin 4-4-1 ei tuota mitään ongelmia. Ja hienosti kiihtyi tuo vauhti tuonne kuopalle, mutta mitä tekee? Ei mitään. Vuokot juoksee yli astuttu Vuokotille kolmannella kierroksella. Teemu Narvi on ainoa, joka on saanut tuloksen tällä kierroksella. Keihässä Johannes Vetter 93-59 stadion ennätyksellä on ykkösenä, Vuokot kakkosena ja sitten puolestaan Kopra kolmantena, Marttila neljäntenä, Peters viidentenä. Ja Vuokotilla tuossa hyvässä 8-9, niin jonkinlainen kramppi varmaan pakaraan tai tuonne takapuolialueelle ja jättää kisan kesken. Floatnes johti kilpailua ensimmäisen kierroksen jälkeen pullin kanssa tasalukemin pituuspaikalla ja tästä norjalaisen toinen loikka. Ja se kantaa sallituissa tuuliolosuhteissa 1,3 myötäisessä lähelle 8 metriä. Hyvä kiihtyvä vauhti ja pääsee tuosta lankulta kyllä ponnistamaan hyvästä asennosta. 7-9-5. Johtoon yksin ykköspaikalle, pulli jää toiselle tilalle. 7-6-7 lukemin ja Christian Beck on tällä hetkellä kolmantena 7-6-2. Keihässä Jarmo Marttila 28-vuotias Kälviän Tarmona tämän kauden yllättäjä, joka on pystynyt myöskin osaltaan hieman sekoittamaan tuota suomalaista keihäspakkaa. Ei ehkä vielä ole olympianäyttöjä tarpeeksi, mutta irtoako kolmannella kierroksella Marttilan kädestä sellainen kaari, että kansa kohahtaa. Siihen kantaa 77 metriin, ei sen pidemmälle, mutta kakkoskierroksella 80-82 kuitenkin suomalaiselle, joka rikkoi kankaan päässä 80 rajan, samalla 82 lukemin 82-04. Ihan ei päässyt nostamaan tuota keihästä parhaalla mahdollisella tavalla tuonne korkeuksiin. Pikkasen petti tuolta vasemmalta puolelta tuo tuki. Hurja keihäskisa ja Peters. Hän on tällä hetkellä kilpailussa edelleen Marttilankin takana maailmanmestari vasta viidentenä, mihin kaartaa hänen keihänsä 79,5 metriin kolmannella kierroksella, joten järjestys ei muutu. Peetersin parhaana on tuo kakkoskierroksen 80-49. Marttilan takana Teemu Narvi toiseksi parhaana suomalaisena 74,13 lukemin. Ja Peetersin mitta 79,55. Seipäässä Elina Lampela. Rauli Pudas hänen valmentajanaan, EM-pronssimitalisti 78 miesten seiväskilpailusta, siitä harvinaisesta kisasta kenttälajissa, kun suomalaisia oli kaksi palkintokorokkeella Kalliomäen vietyä hopeaa. Lampela nousee korkeuksiin ja ylittää tyylikkäästi. Ensimmäisellä tuli rimaa alas, mutta ei enää toisella. Nämä kaksi, Vilma Murto ja Elina Lampela, jatkavat edelleen kilpailua. Saga Andersson on pudottanut 3-4-3-1. Hänen tuloksekseen jää 4-2-1 tänään. Hän on kolmas ja neljäs naisten seipäässä ennätyksellään 4-2-1 Laura Ollikainen, joten siinä mielessä positiivinen uutinen Varkauden kenttäveikkojen hyppääjälle, oma ennätys ja neljäs sija tänään seiväs paikalla. Tuuli Järviselle, Keurun kisailijoiden nuorelle naisellekin mainitusti ennätys 4-1-1. Tobias Muntler hyppypaikalla pituudessa, ruotsalaistähti ensimmäisellä yli astuttu. Tuleeko hän mukaan kärkitaisteluun toisellaan? Aivan siitä lankun päältä ponnistaa ja hyppää hyvin, mutta on punainen, on yliastuttu kuitenkin. Olisi ollut eväitä jopa 8 metrin rajan rikkomiseen. Eikä ollut niin paljon yli tuo hyppy, että sitä niin kuin merkittävää hyötyä tuosta vahan päältä ponnistamisesta olisi. Hyvännäköinen hyppy kyllä, ja on varmasti tänä päivänä 8 metrin kunnossa. Ja näette. Kuka on tähän mennessä tänään? Urheilija säväytti.
Mikä suoritus jäi mieleen? Ylittikö joku itsensä ja löi tulostauluun hurjat lukemat? 50 metriä matka maali ja Samusa tulee ottava tässä ykköspaikan. Ja millä ajalla? 10.28 hänelle oma ennätys. Vai hurmasiko joku sinut valloittavalla persoonallaan? Äänestä Yle tunnuksella omaa suosikkiasi Yle sovelluksessa tai Yle Urheilun nettisivuilla osoitteessa yle.fi/urheilu. Yleisön suosikki palkitaan illan päätteeksi. Niin, onko se Leo-Pekka Tähti vai onko se Kristina Mäkelä suosikkinne tänään? Löytyykö se pikajuoksusta? Anni-Mari Korte ja Reetta Hurske käyvät kovaa taistelua. Samuli Samuelson, Riku Illukka hurjassa vauhdissa 100 metrin juoksussa. Seiväskilpailussa hakevat olympianäyttöjä edelleen lisää. Elina Lampela ja Vilma Murto. Keihäskilpailussa Jarmo Marttila yrittää lyödä kiilaa tuohon kovaan kansainväliseen kärkeen. Daniel Stoolin johdolla kiekkomiehet ja keihään Johannes Vetterin johdolla nuo keihäänheittäjät ulkomaalaiset eivät tähän äänestykseen kuuluu, mutta kotimaista suositaan ja eniten ääniä ne saanut palkitaan sitten 1,000 euron stipendillä tämän kisan rupeamaan päätteeksi. Äänestysohjeita yle.fi/urheilusivustolla, joten antakaa kuulua ja kannattaa odottaa loppuun saakka, sillä 1500 metrillä Topi Raitanen, Joonas Rinne ovat tänään pyrkimässä jopa Suomen ennätysvauhtiin. Samoin Sara Kuivistolta voidaan odottaa kovaa tulosta 800 metrin juoksussa. Siinä muutamia mainintoja ja nyt siihen 100 metrin miesten loppukilpailuun. Samuli Samuelson radalla 5, Riku Illukka radalla 6, uhkuvat hyvää kuntoa. Viljami Kaasalainen, hallitseva 100 metrin Suomen mestari radalla 7. Mennään esittelyyn ja otetaan ensiksi esiin Alexander Björkren radalta 1 IF Drotista. Hänen vieressään Aleksi Lehto Seinäjoen seudun urheilijoista radalta 2. Oskari Lehtonen on voittanut 200 metrin Suomen mestaruuden 3 vuotta sitten. Kalevan kisoissa juoksee radalla 3. Matias Huve Johansen Norjasta on juossut Kuortaneella tuon ennätyksensä 10.43. Samuli Samuelson hurjassa vauhdissa täälläkin jo tänään. Ja Lappeenrannassa Suomen ennätys on 10.21 ja Samuelsonin ennätys 10.28. Riku Illukan ennätys on 10.44 ja se on juostu Romaniassa reilu viikko sitten. Hän on hyvässä vedossa hänkin. Samuelson edustaa ikallisten urheilijoita, Riku Illukka Vantaan Salamia ja Viljami Kaasalainen Jyväskylän kenttäurheilijoita sekä Konsta Alatupa niin ikään Jyväskylän kenttäurheilijoita. Alatupa voitti 100 metrin Suomen mestaruuden 2 vuotta sitten, Kaasalainen viime kesänä. Suomen ennätys Tommi Hartosen 10.21, Markus Pöyhysellä 10.23, Jonathan Åstrandilla 10.26, Samuelssonilla 10.28, Eetu Rantalalla 10.30, Samuel Purolalla 10.31. Siinä kaikkien aikojen 6 parasta suomalaista. Rata 7 tyhjä ja samantien vilppi lähtö. Kaasalainen on jäänyt poissa. Illukan ja Alatupan välissä on tilaa. Ja nyt jännätään, tuleeko hylkäyksiä. Nyt kyllä pitäisi tulla jo ihan rehellinen tätä paras lähtö. Aleksi Lehto Seinäjoen seudun urheilijoista ponkaisee telineestä ennen aikaa. Alexander Björkren IF Drotista on mielenkiintoinen 19-vuotias nuori mies. Ja samaan aikaan mennään seiväspaikalle, jossa Vilma Murto yrittämässä 4.48 toista kertaa nousee ja ylittää. Ensimmäisellä rima tuli alas, mutta 4.48 pönkittää jälleen Vilma Murron löytynyttä kuntoa 4.51 viime viikon vaihteessa ja nyt 4.48 Kuortaneella. Nyt kyllä toimii hyppy hienosti Vilmalle. Vilmalla pääsee kyllä putken mukaan ja juoksu kulkee hienosti loppuun asti, että toivottavasti tänä päivänä niin
päästään vielä paljon korkeammalta. Elina Lampela pudottanut 2:4, 4:8, mutta Murto jatkaa seuraaviin korkeuksiin. Ja toivottavasti Lampelakin, hänellä on yksi yritys vielä jäljellä. Murron ennätys ulkoradoilla on 4.60, hallissa 4.71. Lampela on hypännyt tänä kesänä ulkona 4.53, joten kyllä tämän korkeuden ylittäminen on molemmille realismia. Ja kyllä sieltä Aleksi Lehto nyt on otettu pois, joten 100 metrin finaaliin mennään kuuden miehen voimin. Ja siitä Samuelson ja Illukka. Radat 5 ja 6 kiihdyttävät parhaiten. Kuinka kovaa tullaan? Illukka on loistavassa vedossa. Samuelson kiristää. Käydään taisteluvoitosta. Samuelson ykkönen 10.27 sallituissa olosuhteissa. Ja siitä ehkä sadasosa pois. Samuli Samuelson tekee henkilökohtaisen ennätyksensä ja nousee edelleen lähemmäksi Tommi Hartosta. Kaikkien aikojen suomalaistilastossa. Samuli Samuelsonilta loistava veto 100 metrin finaalissa. Erinomainen loppukilpailu. Suomalaisittain Samuelson sallituissa täräyttää 10.27, parantaa sadasosalla ennätystään. Ja Illukka niin ikään 10.27, ja hänet tässä loppujen lopuksi saadaan maalikameran tarkastelussa voittajaksi. Illukkahan parantaa ennätystään 17 sadasosalla, joten Illukka ja Samuelson tulevat sadasosan päähän kaikkien aikojen tilasto kolmosesta Jonathan Åstrandista, jolla on 10.26 tilasto tähän mennessä. Vahva, hieno juoksu kyllä molemmilta kavereilta ja hyvät kiihdytykset. Ja nyt rupesi tuo loppukin menemään myöskin Samuelilla paremmin, mutta varmasti on vielä Samuelikin osalta odotettavissa niin kuin tämän kesän aikana kovempaa vauhtia. Ennätyksensä tekee myöskin Norjan Matias Huve Johansen, jonka edellinenkin ennätys oli kuortaneelta 400 osaa parempi, mutta Riku Illukka heittäytyy lopussa ja parantaa ennätystään 10.40, 40.27. Se on hurja tulosparannus. Samuli Samuelson samalla ajalla 10.27 niin ikään henkilökohtaiseen ennätyksensä, ja Oskari Lehtosen 10.43 on niin ikään ennätys. Samoin Björkrenin nuoren IF Grotti-juoksijan 10.60. Hänkin parantaa reilusti ja Lehtonenkin nousee vielä kaikkien aikojen tuloslistalla ylöspäin, joten olipahan upea satanen Konsta Alatuvalle kauden paras 10.69. Riku Illukka, Samuli Samuelson, vahvoja kandidaatteja myöskin tämän päivän sykähdyttävimmän urheiluteon tekijän äänestykseen. Ja Johannes Vetteriä, saksalaista, seuraavaksi seurataan. 93.59 heitti jo uuden stadion ennätyksen, kolmannella astui yli. Kolme heittoa vielä saksalaisherkkua tarjolla keihäskilpailuun. Maailman ennätys on Jan Celestin 98.48, ja siitä lataa Vetter jälleen keihänsä. Se tulee näyttävässä kaaressa, mutta putoaa nyt 80.5 metriin. Astuu yli, ei tarvitse mitata. Lähti niin poikkivarren veto, että siellä niin kuin se tukikin pitää, mutta se vaan keihän asento oli nyt niin huono, että ei kerta kaikkiaan ollut edellytyksiä niin kuin lentää paljon mihinkään. Tai siis Johannekselle paljon mihinkään. Jätti toisen kolmannen heittonsa väliin, astui neljännen yli. Christiana Pulli pituuspaikalle. Seuraavaksi katsotaan, mitä siellä tapahtuu. Ja nyt on Pulli vauhdissa kolmannella kierroksella. Toinen oli yliastuttu ja nyt sinne lähelle 7.80. Katsotaan nyt, onko se, ainakin se on tuulien puolesta sallittu tulos, ja vielä vähän ponnistuspaikkaa tarkistellaan hypyn perään. 7.82 parantaa, mutta ei pysty vielä vastaamaan täysin Flotnesille norjalaiselle, joka yhä johtaa. Ihan ei tule niin teräväsi tuo juoksu kuin mitä Kristinellä parhaimmillaan tuohon loppuun on tullut. Ja sitä kautta niin kuin tuo hypyn jatkuvuus ei lähde niin helposti liikkeelle kuin mitä näissä 8 metrin yrityksissä. Käydään haastattelupisteessä. Riku ja Samuli, onnittelut molemmille. Riku höyläs ennätyksestään pikkusen enemmän, se on myös nuorten Suomen ennätys. Samuli pikkusen vähemmän, mutta kuitenkin. Riku, ajatukset tuosta ajasta? No se meni aika hyvin. Juoksu tuntuu hyvältä. Lähtökiihdytys todella hyvä. Lopussa ehkä pientä parannettavaa vielä, mutta on tässä kisoja vielä. Että...
Mitä se pieni parannus voisi olla? Sähäkkyyttä ehkä vähän enemmän siihen lisää siihen loppuun, että kisojen kautta niitä tulee. Että... Eikä ollut ensimmäinen kerta tänä kesänä, kun parannat sun ennätystä. Mikä ennen kaikkea on mennyt eteenpäin? No harjoittelu, että on pystynyt ehjänä harjoitella ja se on varmaan se suurin syy, että ei tämä mikään itsestäänselvyys on, että on ehjänä. Että nytkin on paljon pikajuoksijoita, jotka on rikki ja ei pysty kisaamaan, että pitää kiitollinen olla, että pääsee kisaamaan. Samuli tietää, miltä tuntuu olla rikki. Ei ole kauhean monta kisaa tällä kaudella alla. Oliko tämä toinen? Odotitko olevasi tässä kunnossa jo tässä vaiheessa kesää? No joo, olosuhteet. Mä sanoin, että ei voi paremmaksi mennä Lappeenrannassa, mutta kyllä tämä aika lailla yhtä hyvät olosuhteet oli. Vähän tuossa lähtökiihdytyksessä vähän vielä ongelmia. Toisinpäin just kuin Rikulla, että Riku sanoi, että lähtökiihdytys on kunnossa, niin mulla se on vähän vielä vajavainen, mutta loppu tuli nyt vähän hyvin, että sai vähän Rikuun siinä kiinni. Sijoitus on mikä on, tai pakko olla tyytyväinen kuin ennätys tietenkin, että kyllä mä oon todella tyytyväinen. Ja nyrkkitervehdys vielä siitä niin kuin lennosta, hyvä kun olitte maaliviiva ylittänyt. Kuinka paljon te kiritätte toinen toisianne? No kyllä mun mielestä ainakin tällainen kilpailu vie molempiin eteenpäin, että jos tuossa olisi yksin juossut, niin voi olla, että ei varmaan välttämättä kumpikaan olisi päässyt tuohon. Kyllä mä luulen, että molemmat annetaan toisillemme kyllä kiitokset tästä. Kiitos paljon. Kiitos. Molemmille. Kiitos. Hienoa nähtävää suomalaisen pikajuoksun osalta, upeat ajat ja ennätykset. Riku Illukka ja Samuli Samuelsson, molemmat 10.27. 400 metrin kelaukseen, se on paralympiamatka. Leo-Pekka Tähti pärjäsi siinä hienosti myöskin Euroopan mestaruuskilpailuissa. On 10-kertainen EM-kultamitalisti, on 4-kertainen maailmanmestari ja 5-kertainen paralympiavoittaja. Sini Paukkeri uloimalla radalla. Hänetkin nähtiin Jasmine Revon tapaan kuntavaaleissa ehdokkaana. Amanda Kotaaja puolestaan sitten radalla 7. Paralympialaisten nelonen, 3-kertainen maailmanmestari ja 4-kertainen Euroopan mestari. Tässä puolestaan Leo-Pekka Tähti. Ei tarvitse esittelyjä. Onko hän tänään se sykähdyttävimmän urheiluhetken tarjoaja vai onko se Amanda Kotaaja vai kenties Esa-Pekka Mattila, joka 100 metrillä EM-kisoissa pystyi kelaamaan Leo-Pekka Tähden voittaessa upeasti pronssille. Sitten esittelyyn Tuomo Himanka. 10 vuotta sitten jo kelauksessa nuorten maailmanmestari satasella pronssimitalisti 200 metrillä ja Leo-Pekka Tähti on ollut suuri innoittaja hänelle. Henri Manni on sitten eri luokasta T34, hänelläkin Euroopan mestaruuksia 10 kappaletta ja MM-mitaleitakin 5 yhteensä. Henri Sundblom on eri luokasta Mannin tapaan kuin suurin osa näistä muista T54 luokassa kelaavista ja Niko Ristiranta kuuluu sisaradalta niin ikään siihen T54 luokkaan. Tällä kaudella näistä kilpailijoista Manni, Himanka, Mattila ja Tähti ovat kelanneet 400 metrin matkalla. Kotaaja ja Paukkeri käyvät naisten keskenäistä taistelua radoilla 7 ja 8. T54 luokan miehet puolestaan Tähti, Mattila, Himanka radoilla 6, 5 ja 4. Ja samoin Ristiranta siellä radalla 1. Henri Sundblom omassa luokassaan T53 radalla 2. Henri Manni T34 luokassa kelaamassa radalla 3. Ja siinä Manni vilahti kuvissa hyvin. Tähti on kuitenkin hurjassa vauhdissa tällä matkalla. Hänen tämän kauden parhaansa on 46.90 ja ennätyksensä on 46.73. Ja kun loppusuora aukeaa, niin Leo-Pekka Tähti tulee sieltä parasta vauhtia. Esa-Pekka Mattila on samana luokana kelaaja. Mihinkä kellot pysähtyvät, kun Tähti on maalissa tänään 48.49. Sitten tulee maaliin Mattila. Seuraavaksi Henri Manni ottaa oman luokkansa voiton. Neljäntenä linjan yli Tuomo Himanka samasta luokasta kuin Tähti ja Mattila. Ja sitten Niko Ristiranta kelaa hyvin. Hänkin Amanda Kotaaja linjan yli. Sini Paukkeri hänen perässään naisten sarjasta. Ja Henri Sundblom sitten omasta T53 luokastaan vielä maaliin. Hänkin 400 metrin kelauksen päätteeksi. Leo-Pekka Tähti matkalla paralympialaisiin.
neljä perättäistä 100 metrin kelauksen kultaa. 200 on pudonnut ohjelmasta pois, 400 on mukana, mutta varmasti ne odotukset kohdistuvat jälleen Japanissa 100 metrin loppukilpailuun. Ja kun ajat tästä vielä saadaan, niin tähdelle 48-49 Esa-Pekka Mattilan aika. Siihen sitten puolestaan toiseksi parhaana 50-39. Hän jää ennätyksestään Henri Manni, kelaa 52-19. Ei pysty hänkään parantamaan, mutta Tuomo Himangalle kuitenkin kauden paras aika tähän kelausfinaaliin 55-32. Pituus paikalle ja sieltä hyppyvuoro on sitten ruotsalainen Tobias Muntler. Pituuskilpailussa Muntlerin hyppy onnistuu ja nyt tulee myös valkoista näkyviin. Tuuliolosuhteet 1,6 metriä sekunnissa. 2 yliastuttua tähän mennessä. Se edellinenkin näytti jo 8 metriseltä ja nyt ponnistaa hirmu kaukaa. Ja siitä huolimatta 8-10 ja kilpailun johtoon. Olipa huikea hyppy. Vielä tuolta Tartanilta ponnistettua tai Mondelta ponnistettuna, niin se ei ole ihan yhtä pitävä ja terävä se ponnistus kuin mitä tuosta lankulta on mahdollista saada. Ja silti 8-10. Keihäs paikalle. Siellä on viides kierros käynnissä. S. Anderson Peters on ohittanut neljännä ja viidennellä kierroksella Jarmo Marttilan 81-50 lukemillaan. Vetter kuitenkin yhä kärjessä. Keso Vuokot parantaa rutkasti kauden tähän astista ennätystään. Hän on kakkospaikalla olympiavoittaja Lontoosta. Chopra puolestaan Intiasta kolmantena ja kansa nousee kuortaneella penkeistään ylös, kun Johannes Vetteriä kannustetaan vieläkin pitkän pidemmälle. 93-59 toisella kierroksella ja saksalainen kiskaisee siitä jälleen keihään taivaalle. Mitenkä se tulee aika nopeasti alas, mutta sinne 84 metriin kuitenkin Vetter astuu sen sitten lopulta yli 90 metrin heittäjälle. 84 metrinen ei ole mittaamisen arvoinen. Joo, nyt vähän kärki karkasi ja lähti tuonne taivaaseen tuo heitto, niin ei millään niin kuin jaksanut tuolta kantaa tosiaan kuin sen 84 metriä. Voitte äänestää kotimaisia, ei niinkään Vetteriä tai Daniel Stoolia tai muita ulkomaisia. On siellä tietysti vaihtoehtona se oma suosikki, mutta 1,000 euron stipendia tarjotaan nimenomaan kotimaiselle urheilijalle Elitekisasarjassa. Antakaa mielipiteenne kuulua. Vilma Murto tavoittelee tässä yhä ylemmäksi. Hänellä on naisten seipäässä tällä hetkellä nyt sitten loistomahdollisuus jälleen nousta muita korkeammalle ja taas ylitys. Vilma Murto tekee loistavaa kilpailua tänään. Elina Lampela pudotti 4-4-8-3 kertaa ja hänen tuloksekseen jää 4-4-1. Murto on ottamassa valtikkaa takaisin ja nousemassa Suomen ykköshyppääjäksi naisten puolella. Ja jo tuollakin hypyllä oli niin kuin ehdottomasti 4-60 eväät ja nyt kyllä niin kuin koko paketti toimii. Vielä pikkusen terävyyttä tuohon niin kuin seipästä irtaantumiseen, niin 4-60-4-65 on tänään mahdollista. Johannes Vetter pakkailee jo kassiaan ennen päätöskierrosta 93-59. Toisen kierroksen hirmukaari pidemmälle kuin kertaakaan kuortaneella. Kukaan aikaisemmin ei sen paremmin Parviainen vanhan stadion ennätyksen haltija kuin Pitkämäkikään ennätysheitossa. Ja Vetter jättää viimeisen kierroksen tänään väliin. Vuokot on kisassa toisena. Kolmantena on Neeraj Chopra Intiasta. Neljäntenä Anderson Peters maailmanmestari ja viidentenä Jarmo Marttila Suomesta. Naisten 800 metrin kuumaan A-erään. Edelliset on jo juostu, mutta nyt odotellaan kovaa vauhtia, kun Saara Kuiviston johdolla mennään A-erään huipennukseen. Siellä Saka Benidistä ja Ilona Mononen radalla 8, sitten De Konik Ruotsista radalla 7, Kia Keinonen ja Viula Westling ovat radalla 6. Tässä on puolestaan Nal Janja Keniasta radalla 5, Ronja Koskela yhdessä Beninin Jarikon kanssa radalla 4. Saara Kuivisto pääsee yksin starttaamaan radalta 3.
nainen, jonka osalta Suomen ennätyskään ei ole mahdoton tänään 800 metrin juoksussa. Se kauan listoilla ollut Tuuli Merikoski-Siljuksen ennätys sieltä 91 maailmankisoista. Ja sitten vielä Veera Perälä Lahden ahkerasta radalla 2 ja Heini Ikonen Jyväskylän kenttäurheilijoista radalla 1. Hyviä aikoja juostiin noissa 800 metrin edellisissäkin erissä, paljon henkilökohtaisia ennätyksiä. Kaisa Honkaharju Kälviältä voitti sen B-erän ennätyksellä, Jemina Forstampereen pyrinnöstä oli kakkonen niin ikään ennätyksellä ja Sini Rajaniemi kolmas ennätyksellään. Ja C-erässäkin Emma Katajalaakso juoksi ennätyksensä, oli ykkönen. Sini Iisalmesta, Sini Karjalainen Iisalmen visasta juoksi hänkin ennätyksensä, oli kakkonen ja Noora Kytölä teki kauden parhaansa ja oli kolmas. Mutta nyt katsotaan 800 metrin juoksua. Saara Kuivisto on tiukasti vielä olympiamahdollinen tälläkin matkalla, mutta kovaa pitäisi tulla. Ja ensimmäisen kierroksen väliaika, se on tietysti mielenkiintoinen ja sitä seurataan tässä nyt sitten silmä tarkkana. Ja katsotaan, minkälainen väliaika sieltä saadaan. Kuivisto on siellä kärkinelikossa tällä hetkellä juoksemassa pitkin harppovin askelin. Ja tullaan kohta sitten tähän pääkatsomon eteen etusuoralle. Saadaan 400 metrin kohdalta tuo väliaika, jonka pitäisi olla kuitenkin reilusti alle minuutin. Kuivisto siellä hyvin ulkomaalaisten takana, ehkä vähän pussissa tällä hetkellä, mikä on väliaika 50, se on tasan minuutti, ehkä vähän odotettua hiljaisempi on tuo ensimmäinen kierros. Matkalla tosiaan 2.00.59 on se Suomen ennätysaika. Tytti Ooberi, tyttäri Rehu on juossut 2.01.29 ja nyt on jänis väistetty. Ja Jeriko juoksee kilpailun kärjessä. Peniniläinen on ykköspaikalla. Kuivisto tulee tällä hetkellä kolmantena. On siellä sisässä, ehkä vähän pussissa tällä hetkellä, mutta pystyykö tässä vielä kiristämään lopussa? Kovaa taistelua käydään. Jarigo oli mukana Paavo Nurmen kisoissakin ja pystyi siellä hyvään juoksuun. Oli 2.01.93 ajallaan kolmonen. Loppusuora aukeaa, Kuivisto on näiden kahden takana. Lähtee sitten lopussa kirimään vielä rynniin sieltä voittotaisteluun mukaan. Ari Suhosen valmennettava 2.00.59 on Suomen ennätys. Saara Kuivisto pinnistää juoksussa kakkospaikalle. Ja 2.00.57 on voittoaika. 2.00.59 Suomen ennätys. Kakkostila tulee tässä Saara Kuivistolla. Ja mikä on hänen aikansa loppukilpailussa? Naljan Janjan aika on 2.00.59 ja Saara Kuivistolle ennätys 2.00.79. Hänhän parantaa tässä ennätystään upeasti. Onnistuu lähes 80 parannuksessa, joten toinen kierros on todella hurja. Ja niin tulee kakkospaikka ja myöskin olympiarankingiin erinomainen esitys Ari Suhosen suojatilta. Borgo Akilleksen nainen Saara Kuivisto juoksee loistavasti. Se on kaikkien aikojen toiseksi paras suomalaisaika. Tuuli Merikoski-Siljuksen Suomen ennätys kestää vielä, mutta Tytti Ooberin Tytti Rehon 2.01.29 on lyöty ja Kuivisto on noussut kautta aikojen toiseksi parhaaksi suomalaiseksi naiseksi 800 metrin juoksussa. Ja käsittämättömän hieno tuo toinen kierros. Pikkasen, niin kuin tuossa totesitkin, niin se ensimmäinen kierros oli saralla, oli noin minuutin pinnassa ja se olisi noin sekunnin kovempi saanut olla. Mutta nyt tulee kyllä hienosti tuolta 600 metristä 800 metriä. Tuo viimeinen 50 metriä kulki nyt kyllä erittäin hienosti. Tärkeä näyttö olympiakisoja ajatellen. Saara Kuiviston henkilökohtainen ennätys kautta aikain Suomen toiseksi kovin 800 metrin aika. Eikä se ole siitä SE-ajasta enää kuin 16 sadasosan päässä. Ja kyllä me tänä kesänä nähdään vielä ykkösellä alkava saran kasi. Se on kova lupaus ja se olisi historiallinen saavutus. Siinä ovat naisten 800 metrin A-erän tulokset ja hienoja aikoja, myöskin B- ja C-erissä henkilökohtaisia aikoja paljon. Siinä on Johannes Vetter, teki tänään upean tuloksen keihäskilpailussa ja pituudessakin odotellaan vielä Christian Pullilta paljon, koska hänellä on kuitenkin viime kesäinen Suomen ennätys ja hallissa EM-pronssia, venyttää hyppynsä sinne 7.70 pituudessa. Pullin hyppy neljännellä kierroksella sallituissa tuuliolosuhteissa 1,5 metrin myötätuulessa.
mutta paranee. Nyt lähti kaukaa toi ponnistus ja tota, niin pääsi niin kuin selkeästi paremmin ton hypyn päälle tässä hypyssä. Ei päässyt lankulta Kristiankaan tässä hypyssä. 7-6-6, kolmannen kierroksen 7-8-2 on kuitenkin edelleen se hänen parhaansa. Se oikeuttaa pituudessa tällä hetkellä kolmospaikkaan. Se on kesän paras pullille. Muntlerin 8-10 on omilla luvuillaan. Flotnessin 7-9-1. Ruotsalaisen perässä norjalainen kakkospaikalla. Pulli on kolmantena. Christian Beck 7-6-2 lukemin kisassa neljäntenä. Sitten kanadalainen Thibodeau on kisassa viidentenä. Tässä puolestaan miesten keihään tulokset. Vetter 93-59. Walcott parantaa metri kaupalla kesän parastaan. Chopra osoittaa, että intialaisen ennätys alkukaudesta ei ollut onnenkantamoinen. Piittöös maailmanmestari kesän parhaallaan on neljäs lyö Jarmo Marttilan, joka ylittää kuitenkin 80 metrin rajan ja on paras suomalainen. Lappeenrannan voittaja Toni Keränen jää tänään ilman tulosta ja Ruuskanen, Helander, Kuusela, Etelätalo jäivät kisasta pois. Naisten seipääseen, jossa Vilma Murto on löytämässä kesän parhaan vireensä ja 4-6-1. Ensimmäinen yritys ja ylitys. Vilma Murto, nyt on olympiapaikka lähellä. Jos säväytti naisten kolmiloikassa Kristiina Mäkelä rikkoessaan rajan, niin kyllä tämä 4-6-1, tämänpäiväinen voittotulos toisella tästä rimasta yli. Se saattaa vielä toki parantuakin, mutta tämä on kyllä hurja näyttö olympiarankingiin. Vilma Murto lyö tänään muut ja tekee reiluja ylityksiä useammasta korkeudesta. Ja nyt on niin tasasta tuo tekeminen Vilmalla, että tota, siinä mielessä on kyllä lupa odottaa tältä kesältä niin kuin hyviä hyppiä ja tuo kaivan kaivattu 4-7-1 ylitys. Ja Montler hyppää hyvin jälleen päälle 8 metrin, mutta vetää vähän riskillä niin kuin veti toisella kierroksellakin. Hänellä on toisen, kolmannen ja neljännen kierroksen hypyt kantaneet kaikki päälle 8, mutta niistä on mitattu ainoastaan tuo kolmannen kierroksen 8 ja 10. Saara Kuiviston ajatukset tähän väliin. Yksi ehdokas tämän päivän sykähdyttävimmäksi urheilijaksi. Täällä on valitettu ensimmäistä kertaa 3.40. Mitä nyt on mielessä? No totta kai täällä on hienot muut koota, ne on hieno paikka juosta ja lähdetään taas avittaa 3.40. No totta kai katse on jo vähän niin kuin väitellen Tokioon päin. Mutta jos miettii, mitä Jyväskylässä tapahtui. Lämpimät onnittelut Saara komeasta ennätysparannuksesta, mutta että aika kova voimasanan päästi tässä tänne tullessa. Miltä tuntuu? No, se ei niin pienestä kiinni. Tämä oli mun paikka juostaa se. Se oli vähän tuollaista nykivää. Ja tuon loppukaarteessa mulla oli hirveästi voimia, mutta mä olin vähän siellä jumissa. Mä oikein päässyt sieltä tulemaan. Mutta se oli ennätys ja nyt mä oon 2.00 niin lukemissa. Ei nyt voi olla pettynyt, mutta se ei niin pienestä kiinni ja mä pystyn siihen. Niin, mitä jäi niin kuin mieleen päällimmäisenä tuosta itse juoksusta, paitsi että nykivää, katsoit vähän väliaikoja, minkälaisen analyysin siitä teet? No, toivoi tietenkin kovempaa toi alkuvauhti. Jännis oli vähän kummallinen. Se tuntui, että se oli vähän koko ajan niin kuin kaikkien edessä ja sit se hyytyi tossa, että mut tää antaa kyllä luottoa, että pystyy kyllä juosta kovempaa. Joo, ja eilen juttelit, että jos täällä menee hyvin, niin et lähde enää Vaasaan. Onks tää nyt riittävä hyvin? No, tonni vitosen mä juoksen joka tapauksessa. Katsotaan nyt se kasi, että tässä on eri maiden mestaruuskisoja nyt viikonloppuna. Tuo aika stressaava toi ranking-systeemi, mut katsotaan ja mietitään valmentajan kanssa. No, helpottaaks tää kuitenkin? Kyllä, aika oli niin hyvä, niin kyllä tästä jotain ropisee toivottavasti sinne pistekassa. No niin, luulis joo. Kiitos paljon. Kiitos. Saara Kuiviston lisäksi Vilma Murto tänään seipäässä, miksei myöskin Elina Lampela, mutta kolmilokan Kristiina Mäkelä rajanrikkojana on ennen kaikkea antanut sen varman olympianäytön. Hän tietää olevansa Tokion kisakoneessa ja Vilma Murtokin on hyvin lähellä Lampelan kanssa upeasti. Ovat nämä naiset taistelleet. Jäljellä on vielä aitajuoksu. Siellä Korte ja Hurske vastakkain ja Isabelle Pedersen heidän kirittäjänään. 1500 metrillä lähdetään kovaan vauhtiin, kun ovat suomalaiset saaneet myöskin vetoapuja ulkomaalaisista tähdistä. Ties vaikka se
Pekka Vasala Münchenissä juoksema Suomen ennätys tai Antti Loikkasen käsiajan samaan 3.36.3 rikkominen voisi sekin olla tänään mahdollista. Kelaajat ovat kilpailleet. Keihässä on nähty ulkomaalaistähtiä, samoin kiekon heitossa. Ja vielä on ehkä se ainakin juoksuradan huipennus tänään näkemättä. Niin kuin tuo Sara tuossa totesi, niin tuo on kyllä aika stressaava urheilulle tämä ranking-järjestelmä. Että tämän viikonlopun aikana Euroopassa paljon mestaruuskilpailuja ja se tehdään varmasti hyviä tuloksia, niin ei tällä hetkellä voi missään nimessä olla vielä varma, että pääseekö esimerkiksi Sara tuolla ajalla ja noin hyvällä parannuksella kisoihin vai mitä tapahtuu tässä tämän viikonlopun aikana. Ja lopun kaiken sitten, että mitkä maat lähettää kaikki urheilijat, jotka on mahdollista, ja tässä on vielä monenlaista tapahtuu ensi viikon aikana. Sitten siihen naisten 100 metrin aitojen loppukilpailuun. Anni-Mari Korten, Reetta Hurske, Isabelle Pedersen, radat 4, 5 ja 6. Tästä rata esittelyyn naisten 100 metrin aitoihin Essi Vehmaa. Radalla 2 Lappeenrannan urheilumiehistä. Kasperi Vehmaa Lappeenrannan urheilumiehistä hyppäsi jo 16-vuotiaana 7.29 pituutta. Ja Tuuli tulee tulos Lappeenrannassa 7.61. Sonja Stonga Kuivasjärven Aurasta, nuori nainen, radalle 3. Anni-Mari Korte, Suomen ennätys, juoksija, radalle 4. Reetta Hurske alkaa löytää sitä kesän iloista ilmettään Jyväskylässä jo 12.96. Sen jälkeen on ollut vaikeampaa, mutta tänään saattaa tulla taas 13 sekunnin alitus. Norjan ennätysnainen Isabelle Pedersen, Norralta Nesirin kova kilpakumppani vuosien takaa nuorten sarjoista ja aikuisten puolelta. Nuori Jusliin Borgo Akilles radalla 7 ja hänen rinnallaan radalla 8 Vilma Mäki, Alavuuden urheilijat. Alisa Luukkainen Savonlinnan Riennosta radalta 1 on jäänyt pois. Hurske ja Korte valittu jo olympiakisoihin. Noora Lotta Nesirin näyttöä vielä odotellaan. Ehkäpä sitten alkuviikosta Vaasassa. Pedersenillä tällä kaudella rikkomatta 13 sekunnin raja. Korte on juossut 12.91. Lappeenrannassa Hurske 12.96 Jyväskylässä. Ensimmäinen lähtö onnistuu. Hurske ja Korte saavat hyvän lähdön. Isabelle Pedersen jää heidän taakseen. Hurske tulee näyttävästi, haastaa Kortetta tänään. Korte nousee kuitenkin. Loppu häämöttää. Korte tulee parhaiten. On tämän kisan voittaja. 12.81. Loistoaika. Ja Reetta Hurske hänen takanaan pääsee myöskin alle 13 sekunnin. Kaksi sykähdyttävää suomalaissuoritusta jälleen äänestykseenkin. Naisten 100 metrin aitajuoksu ja sen loppukilpailu 12.82 Anni-Mari Korteelle kauden paras aika, Reetta Hurskeellekin 12.88. Jos putosi iso taakka Kristiina Mäkelän harteilta, niin kyllä se valahtaa alas myöskin Reetta Hurskeen olkapäiltä. Isabelle Pedersen jää päälle 13 sekunnin ja on kisassa kolmas. Erittäin hyvät lähdöt molemmilla sekä Reetalla että Anni-Marilla. Nyt kyllä tulee Hurskeella myöskin niin kuin todella hyvin tämä loppu. Anni-Marihan on nyt ollut
niin kuin aina vahva näiden loppujuoksujen osalta. Ja Reetta tässä ihan viime metrillä niin kuin ottaa jopa kiinni jonkun verran kortetta, että oikein positiivinen suunta ja voivat varmaan mennä ja ruveta valmistautumaan toki jo molemmat hyvällä mielellä. 2,1 on kuitenkin myötätuulta, joten ne kauden parhaat jäävät sittenkin tilastoihin merkkaamatta, mutta lupaavat ajat, se on hiuksen hieno tuo myötätuuli, vain 2,1 niukasti sen sallitun ulkopuolella, mutta joka tapauksessa Korte ja Hurske antavat tällä juoksullaan myöskin pontta entistä enemmän niille jo tehdyille olympiavalinnoille. Kyllä, ehdottomasti. Tuommoinen myötätuuli, hyvä Mondo, niin kuin tässä on jo todettukin, niin erittäin hyviä harjoituksia, koska urheilija saa tämmöisessä kilpailussa paljon irti ja sitä räjähtävyyttä ja sähkkyyttä tulee ja se nousee varmasti tällaisten kilpailujen aikana. Niukin naukin myötätuulta liikaa. Korten voittaja 12.81, Hurske 2. Kesän tähän astiset ennätykset jäävät voimaan. Pedersen 3. Sonja Stonga, sitten Vilma Mäki, Vehmaa, Jusliin ovat vielä maaliin tulleet joukossa ja alle 14 sekunnin alittajia. Pituus paikalle Christian Beck. Euroopan mestaruuskilpailujen 5. Sitä harva muistaa menestyshullusta Suomen urheilukansasta, mutta 5 vuotta sitten hän oli miesten EM-kisoissa 5. Ja nyt 5. kierroksen hyppy. Hyvin osuu lankulle. Ja nyt tärähtää Beckiltä sellainen siivu, mitä ei tänä kesänä vielä ole nähty. Kesän paras toistaiseksi 7.76, mutta nyt tulee lähelle 8 metriä. Erittäin hyvin pääsee lankulle ja askel sopii hyvin ja tuuli taisi olla 1.1, eli sallituissa rajoissa 7.92, erittäin hyvää tekemistä. 3 sentin päähän 5 vuoden takaisesta ennätyksestään kohentaa reilusti. Yli 15 sentillä tämän kauden parastaan. Ja tämmöinen lämpö, mikä täällä nyt on ollut Suomessa nämä viimeiset pari viikkoa, niin tekee varmasti näille pikaurheilulle erittäin hyvää, että rupeaa lihaksista vähän löystymään ja sitä kautta myöskin niin kuin saa näihin suorituksiin paremmin irti. Vielä pituudessa 5. kierroksella Tobias Muntler hyppäämättä. Hän johtaa 80, ainoa mitattu hyppy ruotsalaiselta tähän mennessä 3. kierrokselta. Slotnäs on 2. paikalla, pitää vielä Beckin takana, joka on 3. Pulli 4. ja sieltä jälleen yli 8 metrin loikka, mutta punainen edelleen näkyviin. Jahtaa tässä riskillä sitä olympiaa. Rajaa hänkin Tobias Muntler, yrittää vielä lisäsenttejä pituudessa. Ja nyt oli selkeästi niin kuin jo yli, mutta tuo oli kyllä tuo 3. kierroksen 80 lankun takaa, niin se oli vakuuttava, että siinä mielessä niin kuin tällä hetkellä tuntuu, että jopa ryntää tuohon lankulle liiankin sillä hallitsemattomasti, koska ei taho saa niitä hyppyjä sisään, sitten ei kirveelläkään. Vilma Murto 4.70 naisten seipässä. 2. yritys 4.70. Murto on hypännyt ulkona aikaisemmin 4.61 tässä kilpailussa hallissa 4.71, mutta nyt tulee yhden sortin rimaa kauhu. Murron 4.61 kuitenkin ulkoratojen hänen ennätystuloksensa tähän mennessä ja tuo hallissa tehty Suomen ennätys, se on 4.71 ja vielä jäisi 1 yritys tähän korkeuteen. Keihään sankari, stadion ennätyksen tekijä, seuraavaksi Petra Mantereen haastattelussa. Congratulations, Johannes. You Kiitos. Did that stadium record you wanted. Are you happy with your performance today? Half and half. I'm pretty happy and pretty proud of the result. Throwing over 93, it's always a great result, and especially here in such a traditional competition. I mean, it's the home of javelin, and you are now the meeting record holder. It makes me really proud. But I was still struggling a little bit with the run-up and with the surface. It was a little way too soft today for me.
Yeah, but still over 93 runs pro, close to 89. But I had to struggle a little bit also in the warm up. So now I'm fine. How's your run, doctor? I felt nothing. It's just a little bit the back now that anything. It's a little bit stiff because if it's slippery, then you always fall down on the left, and it, yeah. So the body is getting more and more tired. So it was hard to continue after the 93 meters throw to stabilize this distance today. But yeah. Your childhood hero Tero Pitkämäki was watching, and you guys had a little chat. What did he say to you? He told me the same, like my buddy told to myself as well. But I'm also really happy, and it makes me also really proud that one of my childhood heroes standing behind the run-up and coaching me. It's also for me a great experience. Last year it was Andreas Torkelsen, this year Tero Pitkämäki. It's good to be one part of those guys. Thank you very much. Danke schön. Kiitos. Johannes Vetter on puoliksi ja puoliksi tyytyväinen päivän suorituksensa tietysti tällä perinteikkäällä suorituspaikalla ja keihäänheiton kehdossa Suomessa. Heittää stadion ennätys, se on kova juttu hänelle, mutta silti vielä siellä on jossakin värkeissä varaa parempaankin olla osa sitä ketjua Andreas Torkelsenin ja nytkin keskustelussa mukana olleen Tero Pitkämäen kanssa. Se on kovia juttuja hänelle, kun mietitään tämän kuortaneen kisan yhteenvetoa tänään. Ja tuossa hieman valitteli paikan jopa pehmeyttä, että onko lämpötila sitten niin kova, että tuo Mondoki on hieman pehmeä, että ei ihan kaikkein terävintä loppua siihen saanut. Että, ja silti 93 metriä. Että ihan kohtalainen suoritus. Upea suoritus. Nykymallin keihällä Jesse Thibodeau Kanadasta vielä viimeisellä hypyllään siihen reiluun 7,5 metriin. Tervehtii siinä vielä yleisöä. Hän on tänään kilpailussa 5.7.60 syntyi toisella kierroksella. Kaksi suomalaista on kanadalaisen edellä. Thibodeaun lukemat viimeisellä kierroksella 7.5.1. Tasainen sarja hänelle ja siellä joukossa yksi yli astuttu. Christian Pekin, Viipurin urheilijoiden miehellä. Tämä pituuskilpailu on ollut tänään jälleen askella kohti uutta. Hän on jättänyt taakseen ainakin toistaiseksi Christian Pullin sijalle 4. Suomalaisista Otto Pulkkinen Imatran urheilijoista on 6.7.27 tuloksellaan tänään pituuskilpailussa. Ja 7. Janne Etelämäki Kuortaneen kunnosta 6.97. Kuortaneen kuntohan täyttää 100 vuotta. Järjestävä seura ja sai pituudessakin edustajansa 7. Janne Etelämäki. Se on Christian Pekki, joka hyppää nyt sitten päätöskierroksella yleisön vielä kannustaessa. Edellinen oli hyvä ja nyt vielä viimeiselläänkin lataa kaiken peliin, mutta ei taida tulla hyväksytystä hypystä kuitenkaan sen pidempää kuin mitä 5. kierroksella nähtiin. 7.56, joten Beck on tänään kilpailussa vähintään 4., tällä hetkellä 3., mutta Christian Pulli voi vielä viimeisellä kierroksella muuttaa järjestystä. Ja toi oli tuo 7.92 oli niin kova ponnistus, että varmasti tyhjensi pikkasen henkistä pankkia ja aika helppo tuossa pituudessa lähteä sitten niin kuin ihan pikkasen liikaa yrittämään, niin se lankulta lähtö ei ole enää rento ja se vauhti ei säily siinä. Kaksi Kristiania molemmilla seurana Viipurin urheilijat. Pulli kotoisin Jämsästä ja lähtöseurana kasvattaja seurana Kaipolan Vire. Seppo Pulli on tehnyt paljon töitä hänen taustallaan valmentajana. Hän on pronssimitalisti hallista, tuleva olympiaedustaja ja hypännyt tähän mennessä tänään 7.82 sivuten tuota kauden parasta. Viimeisellä kaikki peliin kaukaa ponnistaa, jää 7.5 metriin, joten Pulli on tänään 4.
Christian Beck pystyy lyömään seurakaverinsa Christianien välisessä taistelussa tänään. Kaksi sijaa menevät Suomen ulkopuolelle Pohjoismaihin norjalaiselle ja ruotsalaiselle. Hieman yllättävää, että tuo askelmerkin kanssa on niin monella tuolla urheilla vaikeuksia, että ainakin näin kun katselee tästä selostamon ikkunasta, niin kohtalaisen tasainen tuo tuuli tuolla pituuspaikalla on. Naisten seiväs 4.70. Vilma Murto tehnyt tällä suorituspaikalla tänään jo ulkoratojen ennätyksensä ja nyt 4.70 sentin päässä siitä hallissa syntyneestä Suomen ennätyksestä. Ei enää paukkuja, mutta upeita hyppyjä, hienoja ylityksiä. Murto on tullut takaisin. Edellisviikon vaihteen 4.51 oli jo osviittaa siitä, mitä Kuortanen voisi tuoda tullessaan. Ja tänään hän on ykkönen 4.61. Se on hänen ulkoratojen ennätyksensä. Elina Lampela kakkonen, Saka Andersson kolmonen, Laura Ollikainenkin tekee ennätyksensä. Kesän parhaansa ja Tuuli Järvinen ennätyksensä ja sitten vielä Maria Kytölä ja Miisa Koskiahokin tuolla 3.85 saivat tänään tuloksen. Henrikka Könönen jäi ilman sitä. Ja myös Vilmalle niin kuin erittäin hyvää harjoitusta. On kuitenkin 3 tuntia ollut tuolla lämmössä pahtavassa auringonpaisteessa, niin ei ole ihan helppo pitää sitä tervintä virettä yllä. Ja silti kohtalaisia yrityksiä myös tuosta 470. Tärkeää, että saa kokemuksia tämmöisestä korkeuksesta, joita ei ole useampaan vuoteen päässyt. Nämä ovat hyviä paikkoja suomalaisille tuleville olympiaurheilijoille. Lappeenrannan tiistain tähtikisat Helde saapuu. Partanen käveli siellä 1.5000 metriä. Ja nyt seiväspaikallakin ovat naiset sitten päässeet maistamaan sitä Japanin tulevaa kuumuutta. Sikäli kun paikka olympiakisoihin tulee Murrolla, se on varmasti hyvin lähellä. Lampelankin osalta vielä jännitetään. Olisi upea saada 2 kolmiloikkaan lisäksi 2 suomalaista seiväshyppääjää naisten korkeuteen Junnila menossa. Ja tässä on puolestaan Munter miesten pituudessa ja viimeiselläkin yrittää vielä ja onnistuu saa tuloksen. Tobias Muntler on tänään ollut kyllä pituuspaikalla täyttä terästä, on pannut kaikkensa peliin riskirajoillakin hypäten. 8:10 ja vielä tulosparannus 8:13. Se on hänelle tämän kauden paras tulos. Yli 8 metriä kahdesti tänään Kuortaneella. Edellinen kesän paras 7.97 ja hänen ennätyksensä 8.22. Se on tehtynä 2 vuotta sitten. Se on se sama kuin olympiaraja 8.22. Flotnäs Norjasta ennätyksellään 7.95 on kilpailun kolmas. Ja Christian Beck kesän parhaallaan 7.92. Kolmas lyö Christian Pullin, joka sivuaa kesän parastaan 7.82 lukemin. Yksi herkkupala on vielä jäljellä ja se on miesten 1500 metrin kilpailu. Leonard Marken IF Bomista juoksi upean henkilökohtaisen ennätyksensä 3.52.19 voittaessaan B-erän. Ja ennätykseen ylsi myöskin Aleksi Kivelä Lempäälän kisaa yleisurheilusta 3.53.64 oltuaan kakkonen. Ja Samuli Auvinen Joensuun Katajasta kolmonen. Nyt 15 juoksijan miesten 1500 metrin A-erään. Siinä he ovat juoksijat tämän päivän kilpailuun. Norjan Fernand Kvad Edman juossut tällä kaudella 3.38.63 ennätyksekseen. Siinä hänen vieressään Kieran Lamb Kanadasta 3.38.21 niin ikään tänä kesänä juostuna. Marius Probst Saksasta 3.35.88. Samuli Hussa Limingan niittomiehistä. Sitten Niklas Heikkilä Kuusankosken urheiluseurasta. Konsta Hämäläinen voittaja Lappeenrannan tähtikisoista. Ja Joonas Rinne Saarijärven pullistuksesta. Juossut tällä kaudella 3.38.56. Ja Topi Raitanen Helsingin kisaveikoista 3.38.48 takaavat jännityksen. Kaikkien aikojen tilastossa Raitanen Suomessa 11. Rinne 13. Pekka Vasalan Suomen ennätys 3.36.33 ja Antti Loikkasen käsiaika 3.36.3 niin ikään siellä tilaston kärjessä.
Siellä on mukana myöskin Saksan Abele. Hän juoksee numerolla 9. Sitten on Norjan Pollerod numerolla 10. Ossi Kekkilahden ahkerasta. Ja Raitanenko jää sinne heti alkuhetkillä. Kaatui Romaniassa 3000 metrin esteissä. Ja nyt hän kaatuu ja kompastuu. On nurin. Hämäläinen on mennä saman tien nurin. Nyt ei Raitanen enää nouse. Siinä oli se Suomen ennätysyritys suomalaisella tänään. 3000 metrin esteissä Raitanen nousi nopeasti ylös ja sitten selviytyi voittajaksi viime viikon vaihteessa. Ja Tero Heiska managerina ja promoottorina käy tervehtimässä Raitasta, jonka kilpailu päättyy ennen kuin se kerkesi alkamaankaan. Ossi Kekki, Emil Helander, Otto Kaario ja Vilho Hautalakin ovat suomalaisista mukana. Ja nyt suomalaistoiveet jäävät Joonas Rinteen varaan. Olipahan tärsky. Oli kyllä erittäin harmi. Harmi asia. Saksalainen Marius Probst siellä jäniksenä kilpailun kärjessä. Ja siellä oli Joonas Rinteen 400 metriä aika, tai väliaika oli noin 58 sekunnin kohdalla jopa hieman alle, että erittäin kovassa vauhdissa nyt miehet lähti tuota matkaa. Ja Lukas Abele on se jänis, joka tällä hetkellä vetää. Kieron Lamp Kanadasta tulee tällä hetkellä toisena. Eli Lukas Abele Saksasta 3.45 juoksija tältä kesältä. 3.40 hänen ennätyksensä. Hän on tällä hetkellä kisassa kärjessä jäniksenä. Emil Helander nousee sieltä Jyväskylän kenttäurheilijoista. Ja hän on tällä kaudella juossut jo ennätyksensä 3 000, 3000 esteissä ja 5 000. Joonas Rinne pääjoukossa viidentenä. Ja tuo mielenkiintoinen nähdä myös tuo Helanderin tilanne 3.46.08 ennätys, että mihinkä on rahkeessa tänä päivänä varaa. 800 metrin väliaika 1.56.35. Jäniksenä Lukas Abele vetää edelleen kilpailun kärjessä. Joonas Rinne tulee viidentenä. Suomen ennätys siis Pekka Vasalan nimissä 3.36.33. Siitä voittoisasta olympiajuoksusta Emil Helander tulee kuudentena. Ja tosiaan juossut tällä kaudella ja 3 henkilökohtaista ennätystään ulkoradoilla. Ja upeasti 3.10 pisteen suorituksella Romaniassa Euroopan joukkueen mestaruuskilpailuissa. Nyt Abele väistyy ja nyt pääsevät muut sitten irti. Kieran Lamp Kanadasta parhaiten tällä hetkellä. Sitten tulee Probst hänen perässään. Edman Norjasta on kisassa kolmantena. Rinne neljäntenä. Viimeinen kierros alkaa. 2.40 on käytetty ja kierros meni alle minuuttiin. Topi Raitanen ulkona kilpailusta kompuroi heti lähdön jälkeen. Konsta Hämäläinenkin vielä sai vähän osumaa Raitasen horjahtamisesta, mutta kovaa vetää Kieron Lamp kanadalainen ja Joonas Rinne kilpailussa neljäntenä 1200 väliaika 2.54.90. Rinteen ennätys, Saarijärven pullistuksen juoksijan ennätys tältä kesältä 3.38.56. Irvistää kovaa, mutta tulee hyvin. On kisassa kolmantena Kieron Lamp Kanadasta. Hän menee menojaan. Edman Norjasta on kakkospaikalla ja sitten Rinne tulee kaarteessa kolmantena ja kaikkien aikojen tilastossa Rinne on kolmantena toista tällä hetkellä nykyajan juoksijoista Samuli Vasalan aika tilastoissa kymmenentenä 3.38.39 juostuna 20 vuotta sitten 3.32 on käytetty ja sieltä tulee norjalainen ottaa tämän kisan voiton on ykkönen, Lamp on kakkonen ja Joonas Rinne maaliin nyt ajassa 3.42 ja osia, hän on paras suomalainen ja Helander hänen perässään todennäköisesti ennätyksensä. Emil Helanderin ennätys ennen tätä 3.46.08. Topi Raitanen jäi starttihetkeen. Rinne paras suomalainen. Ei pysty SE-aikaan eikä kykene ennätystään lyömään, mutta Emil Helanderin juoksu on jälleen kuitenkin parasta, mitä nuori petäjävetinen on tällä matkalla pystynyt esittämään. Kellotin noin 3.45. Helanderille. Edmanin aika on ennätys 3.38.36, Lamp 3.39.11, hän on kakkonen Rinteelle 3.42.82 ja sitten odotellaan Helanderin aikaa tämän päivän kilpailuun. Sitä ei ole vielä saatu, mutta se on lähellä hänen ennätystään ja Raitanen, Rinne käyvät nyt keskustelua siitä, mitä lähdössä tapahtui. Ja Hämäläinen myöskin ottaa osaa keskusteluun, kun meinasi Raitasen mukana mennä hänkin nurin. Tässä tulee vielä uudelleen. Ei oikein tuosta näe, että astuiko siellä joku kantapäälle vai mitä siinä tapahtuu.
ja toisesta kuvakulmasta. Niklas Heikkilän aika on hyvä, 3.45.23. Vai onko? Siinä tuli ilmeisesti pieni painovirhe tuonne automaattiin. Emil Helanderin aika 3.45.23. Se on ennätys. Neljäs matka Helanderille tänä kesänä. 5 tonnia, 1500 metriä, 3 tonnia, 3000 metrin esteet. Ja edessä ovat Tallinnan nuorten yleisurheilun Euroopan mestaruuskisat, joten Helander on valintansa yleisurheilun eduksi tehnyt. Maastohiidossa hän oli 4x10 kilometrillä vielä nuorten MM-kisoissa Vuokatissa Suomen kvartetissa, mutta nyt hiihto on hänelle harjoittelumuoto, yleisurheilu, se valittu laji. Joonas Rinne tänään kolmas, paras suomalainen, Emil Helander viides. Ja tässä ovat tulokset päivän kilpailusta. Edmannin voittoaika, henkilökohtainen ennätys. Kieran Lamp joutui taipumaan lopussa. Joonas Rinne kolmonen, Brabst Saksasta neljäs, Helander viides. Ja Ossi Kekki seuraavaksi parhaana suomalaisena seitsemäs, Vilho Hautala kahdeksas. Topi Raitanen, se on juoksuurheilu tollasta joskus. Kerro, mitä tapahtui startissa? No, kyllä me vähän alkuun ihmettelin, että miksi muuten Joonas laitetaan sisäradalle kahdestaan vierekkään. Ja Joonas sanoi, että hän ottaa ensimmäiset metrit tiukasti ja että mahutaan siihen ykkösradalle. Ja yhtäkkiä joku tuli vähän niin kuin takajaloille ja sitten meni jalat ristiin. Että ei tuosta sitten 30 metriä perässä tuossa vaiheessa niin mitään jälkeä jatkaa. Että tämmöistä se vähän harmittava hyvä kisa olisi ollut, mutta täytyy ruveta pysyä pystyssä. Jos vähän käännät selkää, niin näkyy jonkinlaisia ihoruhjeita ainakin. No joo, sattuko muuten pahemmin? Ei se. Että harmittaa vaan, että Pajulahdesta 4 tuntia tänne ja käydään kaatumassa, ei muuta kuin 4 tuntia takaisin. Niin. Tämmöistä se on maakuntamatkailu. Harjoitukset jatkuu Pajulahdessa. No näinhän se on, että ei tästä Tokiota kohti mennään. Ja onneksi tulee kuitenkin hyviä estekisoja, joko Tukholman timanttiliigassa tai Monakossa, niin jompikumpi käydään vielä juoksemassa. Kiitos. Aika kova kohtalo tänään Topi Raitasella. Ei ollenkaan odotusten mukaisesti mennyt tämän retki kuortaneelle tänään. Joonas Rinne on tässä sitten parhaana suomalaisena. Onnittelut Anni-Mari Korte, kauden parasta menoa. Kiitos. Miltä tuntui? No ei kyllä tuntunut yhtään hyvältä, että eilen oli takareisi niin kipeä, että en päässyt aitojen yli, mutta halusin silti pystyä juoksemaan tänään, että pystyn juoksemaan 2 kertaa peräkkäisen päivän aitoja, toki jos tarvii, niin olen tyytyväinen, että en odottanut ihan noin kovaa aikaa tänään. Saitko sä kortisonia siihen? Joo, sain keskiviikon, mutta sitä laitti niin paljon vähemmän kuin yleensä, että se ei ole vielä ihan auttanut, niin sitten piti ottaa vähän tulehduskipulääkkeet vielä pystyä juokseen, niin mutta tämä oli hyvä valmistautunut Tokio, jos sattuu käymään samalla lailla, niin pärjää. Niin sulla on ollut kaikenlaista taas tietysti tänä kesänä. Aiotko kilpailla nyt vielä ennen Tokioa paljon vai rauhoittaa vähän tilaa? Mulla on 1 tai 2 kisaa tässä ennen. Et mehän jo mitään 3 viikon päästä ollaan siellä, niin pari kisaa ehkä kerkee. Kiitos paljon. Kiitos. Naisten pikajuoksun lisäksi miesten satanen on säväyttänyt tänään naisten seiväsyppy. Naisten kolmiloikassa on nähty mielenkiintoisia suomalaissuorituksia ja paljon muuta. Teillä on vielä 15 sekuntia aikaa äänestää omaa suosikkianne siitä urheilijasta, joka tarjosi tänään sykähdyttävimmän urheiluhetken. Kukas urheilija se oli sinulle, Petri Keskitalo, tänään? No kyllä melkein, niin jos ajatellaan näitä kansainvälisiä, niin tuo miesten kiekko oli kyllä niin käsittämättömän kova kilpailu. Mutta Sara Kuivisto oli se kyllä kova temppu. Siis se toinen kierros oli kyllä käsittämättömän hieno suoritus. Ja sitten vielä kun kuultiin Sara haastattelusta hieman tämmöistä niin pomppivaa ja nykivää tämä suoritus. Sitten niin äärimmäisen positiivista Vilma Murto. Et se oli kyllä niin kuin hieno paluu sinne 4:60. Ja totta kai sitten Kristiina Mäkelä myöskin. Nyt sitten saadaan ratkaisu tuohon teidän rakentamaan huipennukseen. Tämän päivän sykähdyttävin hetki on se, kun Kristiina Mäkelä onnistuu vihdoin ennätysparannuksessaan ja olympiarajan rikkomisessaan. Kolmiloikassa tärähtää, paineet putoavat harteilta. Ori Mattila Jymynainen, edellisten olympiakisojen finaalisti ja moninkertainen
Top 10 urheilija-arvokisoista on tänään voittanut tämän 1,000 euron stipendin. Tuomas Mikkola pääsihteeri käy sen antamassa hänelle kuortaneen eliittikisojen huipennuksella. Helpotus pitkään odotukseen. Tuossa Kristiina kanssa ehdittiin muutama sana jo vaihtaakin. Kristiina Mäkelä, kaikkien teidän suosionosoituksenne arvoin. Monta kovaa hyvää muutakin. Sara Kuivisto, kaikkien näköjen toiseksi paras tulos. 800 metrin matkalla, hienoja hetkiä muutenkin. Keihäässä stadion ennätys. Hienot Kuortaneen eliittikisat ovat päättyneet. Kuortaneen kunto 100 vuotta tällä kaudella. Todella upeaa nähdä myöskin yleisö runsaslukuisena paikalla huippuolosuhteissa. Täällä vielä urheilijat onnittelee toisiaan, mutta vielä ehtii Vilma Murtokin lähetykseen, ennen kuin pitää siirtää jalkapallon pari. Onneksi olkoon ensinnäkin. Miltä tuntuu? Sä oot sanonut, että sä tiedät olevas kunnossa, se ei ole ehkä vielä realisoitunut tällä kaudella. No nyt realisoitu, niin miltä tää tuntuu? Ihan älytön helpotus. Jotenkin noi alkukauden kisat on vähän niinku ahistanut siitä, että mä tiedän, että mä oon kunnossa ja mä en saa sitä niinku ulos. Niin nyt oli jotenkin heti kisa alusta aika semmoinen, että oli ihan älyttömän kivaa. Ja sit se näkyi siinä tuloksessa. Mä sain tehtyä sellaisia hyppyä, kun mä tiedän, että mä osaan tehdä. Eikä se 70kään ollut kauhean kaukana. Et parhain hyppy, mitä mä oon tehnyt ulkona ikinä. Ja aika lähellä parhain hyppy, mitä mä oon tehnyt oikeasti ikinä, koskaan hallissa tai ulkona. Niin ihan sika kivaa. Niin, sä oot yksi niistä urheilijoista, jotka tietysti tuota olympiarankingia aika tiiviisti seuraa. Mitä ajatuksia siitä nyt? No vähän sellainen, että yritetään olla seuraamatta. Että hyppää vaan ja katsotaan, mihin riittää. Mutta tää teki nyt tosi tosi hyvää sinne. Että mulla on siellä muutamia semmosia tuloksia, mitkä tuntuu siltä, että kyllähän ne nyt sieltä pystyy vielä siitä top 5:sta, mikä lasketaan, niin parantelemaan. Ja tää paranteli sitä tosi paljon. Et ei vielä suoraa lippua, mutta varmaan tiistaina Vaasassa sit vielä vähän kohennellaan ja sitten odotellaan lippua postiluukusta. Toivottavasti niin. Kiitos paljon ja onnittelut vielä. Kiitos tästä paljon. Tosiaan päätellään lähetystä täältä Kuortaneelta ja päästään taas EM-jalkapallon pariin muutaman tuskaisen välipäivän jälkeen. Oikein mukavaa juhannuksen jatkoa täältä.